kuulla teiltä jokaiselta, vaikka te nyt ette ehdolla olekaan, niin etenkin sitten teiltä, että miksi ihmeessä te haluatte sinne Euroopan parlamenttiin? Ja kertokaa te taas sitten vähän omasta näkökulmastanne, että miksi vaikka joskus, jos haluaisitte ehdolle lähteä, niin miksi lähtisitte tai että miksi teidän puolesta juuri tietyt nuoret ovat sitten ehdolla? Aloitetaan vaikka sitten sieltä päästä. Tosiaan hyvää aamupäivää, Anne Karjalainen, ja tosiaan tässä tuli tällaisella pikakomennuksella tänne paikkaamaan meidän Kaisaa, ja tosiaan olen tuolta Keski-Uudeltamaalta, ja mä oon vähän tämmöistä vähän iäkkäämpää edustajaa tässä, eli mä olen ollut kuntapolitiikassa yli 20 vuotta, ja viimeiset 5 vuotta mä olen edustanut Suomen kuntia EU-lainsäädäntötyössä Brysselissä alueiden komiteassa, eli mä 3 päivää kuukaudessa työskentelen siellä Brysselissä. Ja tällä hetkellä kaikki se lainsäädäntö, mikä koskee Suomen kuntia, vaikka tätä Helsinkiä tai sitten sitä mun omaa kuntaani Keravaa, niin noin 60% EU-lainsäädännöstä valuu sinne kuntiin. Ne tulee yleensä siellä käsittelyyn jo huomattavasti aikaisemmin, kun ne näkyy sitten siellä Keravalla tai täällä Helsingissä. Vaikkapa esimerkiksi semmoinen, mikä me käsiteltiin tuossa jokin aika sitten, että kaupunkikeskustojen alueella ei saa ajaa nastarenkailla. Eli semmoinenkin varmaan jossain vaiheessa tänne Helsinkiin sitten tulee. Ja myöskin siitä lainsäädännöstä, jota eduskunnassa käsitellään, niin merkittävä osa tulee Brysselistä. Ja minä olen semmoinen, että minä haluan vaikuttaa asioihin, ja kun tiedän, että siellä Brysselin päässä pystyy vaikuttamaan asioihin, ja mä olen itse myöskin sitten 5 vuotta siellä jo vaikuttanut näihin asioihin, niin semmoinen niin kuin monikulttuurinen päätöksentekoympäristö, niin se on äärettömän mielenkiintoinen, ja sen takia mä haluan nyt sitten sinne vähän isompaan paikkaan, että meillä alueen komiteassa on vain 350 jäsentä, mutta sitten parlamentissa on lähemmäs 800, että se kuulostaa tosi, tosi makealta paikalta. Niin, eli aika tämmöinen vähän niin kuin faktoihin pohjautua, lukuihin pohjautua perusta sen vaikuttamishalun lisäksi. Ihan hyviä lukuja, ja näinhän se nimenomaan on, mitä sanoit, että vaikka sitä ei ehkä tiedosteta täällä, että niin kuin kuinka suuri se EUn valta onkaan, niin kyllä se valuu sinne kuntiinkin. Mitäs sitten siitä vieressä? Moikka vaan, mä oon Aura Salla ja tosiaan kokoomuksen eurovaaliehdokkaana. Mä olin tässä talossa harjoittelussa 2009, me oltiin vielä tuolla Espalla silloin, ja niin pääsin sitten viikoksi tuonne Strasbourgin seuraamaan täysistuntoviikkoa, ja siellä Strasbourgin käytävillä kävellessä niin minä päätin, että 2014 minä haluan olla ehdolla. Ja minä haluan olla nimenomaan vaikuttamassa Euroopan suuntaan. Minä näen, että me tarvitaan nyt oikeasti aitoja EU-osaajia rakentamaan vahvaa ja yhtenäistä Eurooppaa. Meidän pitää oikeasti nuorina näyttää se suunta, mitä me halutaan Euroopalle. Meillä on paljon näissä vaaleissa sellaisia kiihdyttelijöitä ja viihdyttelijöitä mukana, mutta me oikeasti tarvitaan osaajia, ketkä ymmärtää talouspolitiikasta, nuorisopolitiikasta, siitä, että miten me rakennetaan tiiviimpi unioni ja nähdään se unioni myös mahdollisuutena. Ja se, että me nähdään se mahdollisuutena, ei tarkoita sitä, että me ollaan eurofiilejä ja me vaan nähdään ne hyvät puolet unionista. Meillä on paljon valuvikoja, mitä meidän pitää korjata seuraavalla parlamenttikaudella. Se on ihan selvä. Mutta nekin valuviat me voidaan nähdä mahdollisuutena ja tehdä niistä entistä parempia. Ja minä haluan olla vaikuttamassa seuraavalla meppikaudella just näihin valuvikoihin ja Euroopan tulevaisuuden suuntaan, minkä minä näen tiiviimpänä unionina. Sanoppa vielä ennen kuin annat seuraavalle mikkiä, että kun sanoit, että sulla oli se hetki, mistä sä jotenkin päätit, niin mikä siinä oli sitten sellaista, että sä ihan päätit ehdolle lähteä, se on kuitenkin aika iso päätös? Siinä oli se, että minä näin paljon siellä sitä, että vaikka monet olivat EU-asiantuntijoita ja nimenomaan sinne lähteneitä kehittämään sitä unionia, niin ehkä kuitenkin se suurempi visio siitä, ei ollut kaikille selvä, kenen kanssa jutteli siitä, että mihin suuntaan me sitä halutaan. Kaikki ei voi haluta tietenkään Eurooppaan yhteen suuntaan, mutta minä näen, että se tiiviimpi unioni olisi parempi mahdollisuus. Ja se oli se kimmoke siihen, että minä haluan olla rakentamassa sitä tiiviimpää unionia. Ja sulla se visio on hallussa. No niin, sitten siitä vierestä. Ahtoapa ja Lahti, ja tosiaan on piraattipuolueen varapuheenjohtajana toimin. Jossain määrin lähdin ehdokkaaksi vähän sillä tavalla viran puolestakin, että kun olen puolueessa toiminut sen perustamisesta 2008 lähtien ja sitten olen varapuheenjohtaja, niin koin vähän sillä tavalla
sitäkin kautta velvoituksi asettua jäsenäänestykseen ehdolle. Ja jäsenet sitten minut ehdokkaaksi valitsivat. Mutta olen kyllä ollut kiinnostunut pitkään myös EU-asioista ja olen Euroopan nuorten jäsen ja toimin myös pääkaupunkiseudun Euroopan nuorten hallituksessa. Ja no, yliopistollakin jonkun verran opiskellut EU-opintoja pääaineen, niin siellä on kyllä toi Suomen ja Pohjoismaiden historia. Mutta tosiaan tällaisella sekä kiinnostuspohjalta että tavallaan sen pohjalta, mihin luottamustoimiin on hakeutunut ja tosiaan sitten puolueen jäsenet tämän mahdollisuuden jäsenäänestyksessä soivat. Tässä pari voisin kommentoida edellisen puheenvuoron sen verran, että aika paljonhan olen niin kuin näitä prosenttilukuja, että moniko prosentti lainsäädännöstä vaikuttaa, EU-lainsäädännöstä vaikuttaa tai Suomen lainsäädännöstä tulee niin kuin EU:sta ja muita, niin niitä on kyllä kuullut hyvinkin erilaisia prosentteja, että mä en tiedä, että miten tarkkaan ne kaikki on milloinkin laskettu, mutta joo, totta kai selvä on, että sieltä paljon vaikutuksia on. Yes. No niin, moi kaikki. Mun nimi on Ozan Yanar. Mä oon vihreiden eurovaaliehdokas, tämmönen nuori eurovaaliehdokas. Minkä takia haluan EU:hun ja vaikuttamaan EU:n päätöksentekoon? Tässä tuli arvioita, kuinka paljon EU vaikuttaa meidän lainsäädäntöön. Se vaikuttaa todella merkittävästi. Se vaikuttaa meidän arkeen, joten siihen pitää vaikuttaa. Ja mä oon tosi tyytymätön tosi moneen asiaan, millä tavalla EU:n esimerkiksi talouskriisi on hoidettu. Ja monet muut asiat, jotka tarvii korjausta, mä haluan korjata ne. Ja jos me mietitään myös niin kuin isoja asioita, johon pieni Suomi ei voisi yksinään vaikuttaa, niin me voidaan EU:n kautta suurena unionina vaikuttaa, jos me... Siis EU:n ongelma nyt on se, että me ei olla kauhean yhtenäisiä ja kunnianhimoisia. Esimerkiksi ympäristöpolitiikassa, jos me oikeasti oltaisiin kunnianhimoisia, niin me voitaisiin viedä kovat ympäristötavoitteet eteenpäin. Ilmastonmuutos tapahtuu jo nyt. Ja se on yksi asia, ulkopolitiikka, talouspolitiikka, kauppapolitiikka, nämä on tosi isoja asioita, niihin voidaan vaikuttaa. Ja musta on mahtavaa olla paneeleissa kertomassa mun omaa visiota mun paremmasta Euroopasta ja mahtavaa olla jossain TV-esiintymisissä ja olla eri mieltä konkaripolitiikkojen kanssa ja sanoa, että hei, on eri mieltä teidän kanssa ja musta on mahtavaa olla ehdolla. Miten sä sitten niin kun teit sen just päätöksen, että jos tuolla oli myös semmoinen vähän herkki, niin mikä sulla oli se, että nyt minä lähden ehdolle? Et sen lisäksi, että sä haluat maailman parantaa. Siis se hetki, jolloin mä lähdin ehdolle, oli se, että se oli, oliko se nyt tammikuussa, ja juttelin vihreiden kanssa ja mietin, että hei, että millä tavalla mä voisin oikeasti vaikuttaa asioihin. Ja sitten mä mietin, että hei, että nyt eurovaalit on tulossa ja se on areena, jossa voi oikeasti vaikuttaa sekä suomalaisten että eurooppalaisten ja sekä koko maailman asioihin. Ja maailmaa pitää parantaa, se on ihan selvää. Tämä ei ole mikään tyhjä hokema, vaan ihan oikeasti nyt puhutaan isoista asioista, ilmastonmuutoksesta, hyvästä talouspolitiikasta, inhimillisestä talouspolitiikasta, sosiaalipolitiikasta. Näihin pitää vaikuttaa. Kiitos. Sitten täällä on tosiaan kiva, kun tulit paikalle. Ihan vaan vastaa siihen, että miksi ihmeessä nyt olet lähtenyt ehdolle näihin vaaleihin. Joo, moi kaikille. Mä oon siis Aliina Belli, oon RKP:n ehdokas ja pahoittelut myöhästymisestä. Nyt tässä vähän vaalia ennen aikataulut venyy ja paukkuu varmaan meillä kaikilla, vaikka muut oli tällä kertaa ajoissa paikalla. Yksi puuttuu vielä, okei, no mutta sitten mä en ole pahin täällä. Mä lähdin ehdolle, koska mun mielestä Eurooppa on tosi tärkeä asia. EU on tosi tärkeä projekti. Ja mun mielestä nämä vaalit on tosi ratkaisevia siinä, että mihin me halutaan ajaa Eurooppaa ja mihin suuntaan me halutaan lähteä kehittämään Euroopan unionia. Täällä puhuttiin jo siitä, että me eletään semmoisessa globaalissa maailmassa, jossa kansallisesti me ei voida enää kontrolloida esimerkiksi talouskysymyksiä, ilmastonmuutosta, monta maailmanpoliittista asiaa. Ja mä luulen just siksi, että me tarvitaan Euroopan unionia tämmöiseksi demokraattiseksi mekanismiksi siksi, että me voidaan myös ohjata tätä globalisaatiota demokraattisemmin ja yhdessä muiden eurooppalaisten kanssa. Mulle Euroopan unioni on oltava enemmän kuin sisämarkkina. Tämä taloudellinen yhteistyö Euroopassa on tosi tärkeää, mutta pitää muistaa, että silloin kun on taloudellista toimintaa ja yhteistyötä, on myös muuta inhimillistä toimintaa, ja siksi esimerkiksi Euroopan ja Euroopan unionin on kanssa taattava
meidän kaikkien perusoikeudet ja ihmisoikeudet, meidän vapaan liikkuvuuden. Ja oikeasti meidän pitää rakentaa semmoista EU:ta, joka on olemassa kansalaistensa vuoksi. Sitten mun mielestä on myös tärkeää miettiä sitä, että miten me voidaan rakentaa oikeudenmukaista ja vihreätä taloutta. Me ollaan tämmöisen taloudellisen rakennemuunnoksen edessä ja meidän pitää ohjata sitä niin, että se on oikeasti kestävää, koska me ei voida enää tehdä poliittisia päätöksiä niin kuin ei olisi esimerkiksi ilmastonmuutosta. Anteeksi vielä keskeltä. Te menee jo aivan vaalipuheeksi kaikilla näin, niin sanoppa nyt vähän henkilökohtaisemmin vielä, että mikä sut sai, niin kun, ja jos te nyt sitten skarppaatte tässä vielä lopuksi, että koska kaikki tässä edellä on ollut aikamoisia vaalipuheita, niin sano vähän henkilökohtaisemmin vielä, että täällä kerrottiin kanssa, mikä oli sellainen sysäys, että miksi lähit juuri vaikka tähän puolueeseen, miksi juuri näihin vaaleihin? No oikeastaan mulla on aika pitkä kokemus nuorisopolitiikasta ja opiskelijapolitiikassa. Olen ollut myöskin Suomen YK nuorisodelegaatti ja aina kun mä oon tehnyt nuoriso- ja opiskelijapolitiikkaa, niin mä oon tehnyt sitä aika usein jonkinlaisessa eurooppalaisessa kontekstissa. Mä oon saanut tosi paljon kavereita muualta EU:sta ja muualtakin Euroopasta ja maailmasta tietenkin. Ja mun mielestä tämä yhteistyö on ollut tosi tärkeää mulle. Nyt mun mielestä kyseenalaistetaan tätä eurooppalaista yhteistyötä EU:lta tosi monissa foorumeissa jotenkin koko sen niinku tarpeeta, että miksi me tarvitaan sitä. Ja just siksi mä halusin lähteä vähän niinku puolustamaan tätä, että hei, me tarvitaan yhteistyötä tässä maailmassa. No niin, kiitos. Vähän päästiin nyt hyvälle sinusta enemmän. Sitten jatketaan tästä. Kiitoksia. Olen tosiaan Vilhelm Junnila Varsinais-Suomesta Naantalista ja tulin pikahälytyksellä tänne. Ja oikeastaan tähän voisi kiteyttää tämän ehdokkaan numero 83 eli Simon Elon ja sanan, joka hänen pitäisi täällä olla, eli reilu tulos tai EU:sta ulos. Ja käytännössä tämä tarkoittaa sitä, että perussuomalaista ajaa Soinin Cameronin linjaa, niin sanottu reilu tulos, ja jos se ei onnistu, niin sitten siirrytään Immosen Saarakkalan linjalle, eli tällaiselle mahdolliselle jopa euroerolinjalle. Itse olen kaupunginvaltuutettu Naantalissa ja sitten olen myös maakuntavaltuustossa ja puoluevaltuutettu ja nyt nuorisojärjestön hallituksessa. Ja ehkä edustan hiukan erilaista näkökulmaa, että kansallinen puoli korostuu. Itse kuulun Suomalaisuuden liiton hallitukseen myös. Ja perussuomalaisten mielestä niin EU:ta pitäisi kehittää talousliiton suuntaan. Toimivat sisämarkkinat, tiukat ulkorajat ja kansallinen päätösvalta. Katsotaan tätä tilaakin, niin EUhan täälläkin määrittää esimerkiksi noiden sähkövalaisimien eri standardit ja jopa näiden ikkunoiden sävyn ja kaikki. Niin mielestämme tämä pitäisi olla enemmänkin alhaisemmalla tasolla tämänkaltaisen päätöksenteon. Ja tuossa kun Aura Salla mainitsi valuvioista, niin voisi heti mainita nämä tukipaketit ja EVM:n kautta jotain saattaa valua Eurooppaan, niin tämä on yksi sellainen, mitä me haluttaisiin korjata. Ja 28 jäsenvaltiota kun on, jos halutaan tiivimpää unionia, niin sehän tarkoittaa aika pitkälti sitä, että silloin on mentävä määräenemmistön turvin. Ja kun meillä on se 13 meppiä tai 5 miljoonaa ihmistä, niin sen tietää sitten, että joku muu päättää meidän asiat. Eli perussuomalaiset eivät halua tulonsiirtounioon. Älä vielä anna seuraavalle. Miksi sä et itse lähtenyt kuitenkaan ehdolla vielä? Henkilökohtaisesti ei oikeastaan ollut ajatuksissakaan tällainen, että en missään vaiheessa harkinnutkaan sitä, että mielellään tuen muita sellaisia ehdokkaita, joilla on hyvät edellytykset päästä unioniin ja sitten ovat oikeasti ulkopoliittisia asiantuntijoita sellaisia, että itse keskittyy oikeastaan enemmän tähän kansalliseen puoleen. Osaatko sanoa, että miksi juuri Simon Elo sitten on nyt kovasti ehdolla? Simon Elolla on ollut tuikkiva tähti, joka kohoaa. Se on ehkä se suurin. Tässä on aika tähtiä. Toivottavasti ei tuommoisia tähtiä eikä myöskään sitä punatähtiä. Mutta muuten on Elo on mennyt eteenpäin kovaa vauhtia ja sitten näitä nuorisojärjestön puheenjohtajat yleensä ovat ne, jotka uhrautuvat ehdolle. Ja Simonilla on myös ihan hyvä sauma päästä europarlamenttiin. Etenkin jos perussuomalaiset saa esimerkiksi 3 meppiä. Okei. Kiitos. Jos me lähden nyt siitä henkilökohtaisen kautta. Me on tosiaan Teppo Saikkinen ja toimin keskustelun puheenjohtajana. Me on kotosi Rovaniemeltä, napapiiriltä.
ja toisaalta nyt asun tähän pestin myötä Helsingistä, johtamisen opiskelija Lapin yliopistossa. Me olin viime kesänä Balkanilla reissaamassa ja satuin siellä keskiyöllä ylittämään sillan Mitrovicassa. Mitrovica on kaupunki Pohjois-Kosovossa. Siellä pohjoispuolella asuu serbejä ja eteläpuolella albaaneja, Kosovon albaaneja. Ja me en ole milloinkaan tuntenut niin suurta jakolinjaa ihmisten välillä kuin silloin, kun ylitin sen sillan. Toisella puolella oli isoja Serbian lippuja liehumassa, ortodoksikirkkoja, niiden kellot soi, ja toiselle puolelle kun menin, niin siellä oli Ramadania viettäviä muslimeja. Jos me mennään vuosikymmeniä taaksepäin ajassa, niin näitä jakolinjoja oli Euroopassa pimpin pimein, eri maiden välillä, eri kaupunkien välillä. Jos me mennään aivan perusteisiin, niin se mitä varten Euroopan unioni on olemassa, niin se on purkamassa näitä jakolinjoja. Jos me ajatellaan, että missä tällä Euroopan unionin rauhantyöllä on vielä työsarkaa, niin se on tuolla Balkanin suunnalla ja nyt Ukrainan suunnalla. Mutta sitten tämä on niinku se perusasia ja minkä takia minusta eurovaalit on tärkeää. Mehän ollaan kaikki EU-sukupolvea. Suurin osa meistä on viettänyt koko ikänsä Suomessa, joka on Euroopan unionin jäsen. Teissä saattaa olla jotain sellaisia, jotka on jo syntynyt silloin, kun Suomi on Euroopan unionin jäsen. Joten mun mielestä on tosi asia, että me ollaan tässä unionissa ja kehitetään sitä sitten parempaan suuntaan. Mihin me tarvitaan Euroopan unionia? Ei ehkä siihen, että välttämättä missä voi nastarenkaita käyttää. Musta ehkä se ei yhdistä suomalaisia ja italialaisia, että minkälaisia talvirenkaita meillä on. Vaan ne on nämä isot asiat, rauha, vakaus, sisämarkkinat, talouden kilpailukyky, ympäristö, ilmasto. Ja nämä on sellaisia asioita, jotka toisaalta on eurooppalaisia ja paikallisia. Mitä esimerkiksi kestävä vihreän talouden edistäminen liittyy siihen, mitä Lapissa tapahtuu. Meillä oli tulossa iso biodieseltehdas Kemiin, miljoonin investointi, satoja työpaikkoja, uusiutuvasta energiasta tehtyä liikennepolttoainetta, mutta valitettavasti peruutu, koska komissio pakitti ilmastotavoitteissaan. Tämä on sellaisia asioita, joissa keskustakin on sitä mieltä, että me tarvitaan vahvempaa eurooppalaista linjaa. Mutta on asioita, joissa me ei tarvita tätä rauhanprojektia sotkeutumaan asioihin. Niin kuin vaikka nämä talvirenkaat tai ylettömästi säätelemään sitä, että minkälainen sosiaaliturvajärjestelmä meillä on. Eli me tarvitaan Euroopan unionin niissä asioissa, jotka todella kannattaa päättää eurooppalaisella tasolla ja halutaan kuitenkin pitää päätösvalta lähellä ihmisiä paikallisella tasolla, kansallisella tasolla, niissä asioissa se todella tarvitaan. Sanotko vielä, että miksi itse et sitten lähtenyt ehdolle? Minä harkitsin kyllä, mutta minä koin, että minä tässä tehtävässä nuorisojärjestön puheenjohtajana pystyn vaikuttamaan ja halusin antaa tilaa sitten muille mennä. Mun paikka voi tulla joskus muulloin, mutta nuorisojärjestön puheenjohtajana minä olen meillä puoluetyövaliokunnassa, puoluehallituksessa, valtuustossa, puoluekokouksessa, eduskuntaryhmän kokouksessa. Se on valtavan hyvä vaikuttamisen paikka itsessään. Mitäs teiltä olisi sitten keskustanuorista sellainen hyvä nuori ehdokas sun mielestä? Meillä lähden ottaa yksittäisen puolesta kantaa. Mä sen ihan arvasinkin. Meillä on viisi nuorta ehdokasta, se on eniten kaikista puolueista. Meillä on vihreiden kanssa keskijältä. Totta, Pirateilla on, ja vihreiden kanssa meillä on keskijältä yhtä nuori lista. Mutta siellä on hyvä joukko, jossa esimerkiksi Elina Lappalainen puhuu ympäristöasioista. Ilmari Pokela on sellainen Kainuun korpiajattelija, joka puhuu kansanvallasta. Siitä löytyy kyllä monenlaisia. Selvä. No niin, pitkien jo vaalipuheiden jälkeen tähän alkuun, niin voitaisiin mennä enemmän aiheisiin, mutta mä haluan ottaa tässä pikku tehtävän. Laskekaapa piruuttaan sieltä, että kuinka usein nämä sanat me tarvitaan, koska mä oon nyt huomannut sen ihan varmaan kaikkien puheessa. Me tarvitaan parempaa yhteiskuntaa, me tarvitaan parempaa EUta. Aivan maneerissa on jo nuorellakin halusta, niin laskekaapa ihan piruuttaan, niin nyt voitte te taas yrittää välttää tätä. Mennään liittovaltiokehitykseen, nimittäin se on yksi isommista vedenjakajista. Ja miten te sitten suhtaudutte tällaiseen liittovaltioajatukseen ja miten EU:n toimivaltaan pitäisi tämä kuulua? Mutta lähdetään tämmöisellä ehkä kyllä-kysymyksellä ehkä liikkeelle. Tuossa on tällaiset laput, käyttäkää niin, että tämä oranssi on ei ja sininen on sitten kyllä. Näitä käytetään siis siellä parlamentissa nyt näitä värejä, niin pitäisikö EUn yhdentymistä syventää? Ja Hassi vähän eri mielipiteitä. Lähdetään vaikka sieltä, että minkä takia pitäisi. Pitäkää ne laput vielä sinne hollilla, niin näet kaikki näkeistä. Joo, tosiaan tästä liittovaltiotermistä on tullut ihmeellinen mörkö. Mörköä varsinkin tässä vaalien alla se mörkö vaan kasvaa. Liittovaltiohan tarkoittaa eri asioita eri puolilla. Jos mietitään, että Yhdysvaltojen mallia meidän ei kannata tänne Eurooppaan tuoda, vaan me rakennetaan omanlaisemme liittovaltio. Liittovaltio tarkoittaa sitä, että meillä on yhteinen perustuslaki ja yhteinen ulko- ja turvallisuuspolitiikka. Meidän pitää päättää EU-tasolla niistä asioista, mitkä koskevat koko unionin alueen hyvinvointia ja näin myös meidän suomalaisten.
esimerkiksi talousasioista. Ja meidän pitää palauttaa tänne meidän kansalliseen päätöksentekoon ne asiat, mitkä koskee meidän arkea ja meidän omaa elinkeinon harjoittamista täällä meillä. Eli me on ehdottomasti lähidemokratian kannalla, ja sitä se liittovaltio nimenomaan tarkoittaa. Isoissa ja pieni pienissä. No pistäpä siitä vieraan sitä vähän vastaan. Joo, mä en sillä tavalla... Siis mun mielestä tällä hetkellä EU:ssa ja puolen mielestä tällä hetkellä EU:ssa on jo paljon asioita, joissa on yhdennytty. Ja nyt pitäisi niin kuin vähän selvitellä, että miten näiden jo olemassa olevien asioiden kanssa toimitaan. Että tämä EU-projekti on kuitenkin, sitä ei voi kiistää, että se on kyllä mennyt tällä tavalla eliittivetoisesti se yhdentyminen. Ja näemme, että sitä ei sillä tavalla enää kannata viedä eteenpäin, että sitten kun jos EU halutaan viedä eteenpäin, niin meillä pitäisi olla paremmin toimiva koko EU-laajuinen kansalaisyhteiskunta, joka pystyy oikeasti pistämään vastaan näille yrityslobbareille ja muille, jotka on hyvin kansainvälisesti organisoituneita. Meillä pitäisi olla sellainen todellinen toimiva EU-kansalaisyhteiskunta, ja sitä kautta se yhdentymiskehitys voi edentyä tuolla kansalaiset edellä, jolloin ne kansalaiset on enemmän tekemisissä rajojen yli ja niin poispäin. Se, että niin kuin päätetään vielä lisää integraatiota, lisää lainsäädäntöä valtaa ottaa EUlle, niin se ei ole semmoinen asia, millä tavalla kannattaisi tällä hetkellä edetä. Otetaan sieltä tullaan. EU itse asiassa, niin se perustuu sopimukseen. Se sopimusnippu ei ole kauhean tuhti. Ja me toimitaan sen sopimusten puitteissa. Eli nämä MEPit, jotka nyt näissä vaaleissa reilun viikon päästä valitaan, niin he eivät tule mitään tällaista liittovaltiota perustamaan, vaan he toimivat siellä nykyisten sopimusten mukaisesti. Se, jos sopimuksia myöhemmin joskus muutetaan, niin se on toinen asia. Ja näissä sopimuksissa on määritelty sitten se, että mitä asioita päätetään EU:ssa, mitä päätetään kansallisesti, mitä alue- ja paikallistasolla. Minusta me voidaan jo näiden nykyistenkin sopimusten puitteissa, niin kyllä tätä tämmöistä niin kuin integroitumista niin kuin lisätä, että me saataisiin nimenomaan nyt sitten esimerkiksi näitä digitaalisia markkinoita. Nehän ei ole tällä hetkellä yhtään toimivat Euroopan unionin alueella. Ja minusta meidän pitää ponnistella niiden eteen paljon enemmän duunia kuin mitä nyt on tehty. Se, että me ruvettaisiin sitten rakentamaan tämmöistä liittovaltiota, niin se kyllä edellyttää sitten, että tätä meidän järjestelmää, EU-järjestelmää ja demokratiaa muutetaan merkittävästi. Esimerkiksi sinne pitää sitten rakentaa sellainen joku mekanismi, että eihän se niin voi mennä, että Brysselissä päätetään sitten selkeä se valuu tänne, vaan kyllä siinä täytyy sitten olla joku, joka myöskin sitten vähän katsoo siinä niin kuin vertikaalisesti eli pystysuunnassa sitä lainsäädäntöä ennen kuin se sitten valutetaan tänne. Tällä hetkellä hiukan esimerkiksi alueiden komitea just toimii tässä, eli me nimenomaan vahditaan tätä subsidiariteettia. Eli jos EU rupeaa päättämään vaikkapa koululaisten loma-ajoista siellä Brysselissä, niin me sanotaan, että että se on nimenomaan kansallista ja peräti kunnissa voidaan koululaisten lomat päättää. Että me vahditaan sitä jo tällä hetkellä, mutta jos halutaan sitten tämmöinen liittovaltiotyyppinen, niin se on kyllä pitkä prosessi ja se edellyttää myös sitten niin kuin muuta niin kuin mekanismia siihen. Otetaan täältä Persuista tähän väliin. Persu vastaa. Tuli hyvä tuossa sosiaalidemokraattien puheessa nämä sopimukset, niin sehän olisi hyvä, jos EU edes noudattaisi omia sopimuksia, vaikka Maastrichtin sopimus tai esimerkiksi näihin tukipaketteihin liittyvät asiat, niin EU on jatkuvasti rikkonut omia perussopimuksiaan. Sanotko, että mitä esimerkiksi? No esimerkiksi näihin tukipaketteihin liittyviä. Silloin kun ne hyväksyttiin. Sen verran voisi vielä tuosta, minkä takia en halua liittovaltio, se johtuu nimenomaan siitä 28 kansallisvaltiota. Kaikilla on omat intressinsä, niitä ei tällä aikataululla millään keinolla pysty sovittamaan yhteen. Kulttuurierot esimerkiksi Pohjois- ja Etelävaltioiden kesken ja kaikki sosiaalinen puoli ja muutkin, niin ero aivan hurjasti. Ja jatkaisi vielä sen verran, että en näe kyllä liittovaltiota lähidemokratian projektina. Mielestäni siinä ei ole mitään lähidemokratian kanssa tekemistä, jos päätösvalta siirtyy Brysseliin ja koko Euroopan väestö päättää käytännössä. Tämä onkin siis suuremmista myyteistä, mitä teidän perussuomalaiset murtaa. Niin millä lailla, jos täältä tulee myyttisyytös, niin miten vastaat tähän? No senhän on
jos määräenemmistöllä mennään, niin on aivan selvää, että 5-miljoonainen kansa ei pysty silloin hyvin paljon omista asioista päättämään. Eihän me kaikissa asioissa mennä. Jatkaa asioita, mitkä vaan eihän me nyt ihan oikeasti, eihän me mennä asioissa, kaikissa asioissa määräenemmistöpäätöksillä. On yksittäisiä maita, jotka kaatavat erilaisia sopimuksia veroparatiisien. Kitkäntö on semmoinen, jota esim. Luxemburg, Hollanti, Englanti tai itse asiassa Britannia yleensä kaatavat ja niin edelleen. Mielenkiintoista, että perussuomalaiset puhuu näistä perussopimuksista, että niitä on rikottu. Joo, se on ihan totta. Mutta aina kun puhutaan vapaa liikkuvuudesta, niin aina kuulen perussuomalaisten suunnasta sitä, että se pitää rajoittaa. Mutta sehän kuuluu myös perussopimuksiin, että teillä on tämmöinen meininki. Ja sanoit äsken, että talousliitto, hieno juttu. Mäkin haluan talousliiton, tai meillä on jo talousliitto. Mutta kun ongelma on se, että musta tuntuu, että perussuomalaisten ehdotukset ei ole siihen suuntaan, tai että ne on sellaiseen suuntaan, jotka vahingoittaisi taloutta, nuorisotyöttömyys, yhteinen nuorisotakuu, se on sellainen asia, mitä te olette vastustanut, mä en ymmärrä tällaista. Siis mun mielestä, jos meillä on yhtenäinen nuorisotyöttömyysongelma Euroopassa, siihen pitää puuttua sekä kansallisesti että yhteisten mekanismien kautta. Mun periaate on se, että kaikki asiat, jotka menee rajojen yli, niin niihin voidaan puuttua isossa mittakaavassa, eli koko unionin voimin. Raha liikkuu rajojen yli, laitetaan pankkiunioni, laitetaan kunnon valvonta pankkeihin. Nämä on asioita, joihin pitää puuttua, ja sen takia mun mielestä tarvitaan syvempää integraatiota kysymyksissä, jotka liikkuu rajojen yli. Alina, jatka siihen tiiviisti, saat sitten Vilhelm kyllä vastata myös. Joo, tässä jatkan Osanin linjoilla. Mun mielestä yksi isoin ongelma EU:ssa just nyt on, että jäsenvaltiot on halunnut vähän kuin poimia pullasta kaikki rusinat ilman, että lähdetään semmoiseen yhteistyöhön, mitä oikeasti tarvittaisiin, että tämä meidän yhteistyö olisi pitkällä tähtäimellä niin kuin pitäisi pitkällä tähtäimellä. Esimerkiksi kun puhutaan eurosta, on ihan totta, että kun pelastettiin kriisimaita, piti rikkoa tätä yhtä lauseketta perussopimuksessa, mutta siis sehän vaan näyttää sen, että euro on rakennettu väärin. Me oltaisiin tarvittu enemmän yhteisiä instituutioita siihen, esimerkiksi pankkivalvontaa, siihen, että meillä olisi yhteisvaluutta. Ja tämä mun mielestä yksi isoimmista ongelmista EU:ssa just nyt on se, että me ei ole haluttu lähteä rakentamaan näitä yhteisiä rakenteita ja syventämään yhteistyötä, on myös tehnyt sen, että meillä on yhteinen talouspolitiikka periaatteessa, mutta meillä on tosi huonot vaikutusmahdollisuudet demokraattisesti ohjata sitä, koska sitä mukaan ohjataan kansallisesti, mutta oikeasti sitä päätetään jo Euroopan EU-tasolla. Että se olisi lähidemokratiaa tarvitaan ja me voidaan päättää sellaisista asioista, mitä me halutaan täällä Suomessa, mutta sitten jos me halutaan yhteisvaluutta, me halutaan taloudellista yhteistyötä, sitten meidän pitää myös lähteä syventämään integraatiota niin, että me voidaan myös demokraattisesti kontrolloida sitä. Joo, sanoppa siitä vierestä vielä näihin, kun täältä tulee kovaa settiä teidän suuntaan. Joo, kiitos. Vapaasta liikkuvuudesta. No, perussuomalaiset nimenomaan kannattaa vapaata liikkuvuutta siinä mielessä, kun se on perussopimuksessa esimerkiksi työntekijöiden liikkuvuutta, mutta me emme missään nimessä hyväksy sitä, mitä vihreät ajatteli. Ja myös laiton maahantulo katsotaan, että se on osa vapaata liikkuvuutta. Eihän tätä perussopimuksessa ole. Ehkä tuosta pystyy jo päättelemään, mitä me oltiin tästä. Sen verran voisin vielä tuosta unionin talouskehityksestä mainita, että onhan meillä Sveitsi esimerkiksi tällainen, joka pitää kansallisista eduistaan kiinni ja pärjää aivan loistavasti. Ei unioni tarkoita sama kuin että se olisi täydellinen tällainen harmonisointi, missä tarvittaisiin tulosiirtoa unioni ja täysin yhtenäistä. Esimerkiksi valtiovarainministeri on ehdotettu unionille, niin eihän tällaista niin kuin, käytännössä se menisi siihen, että pohjoiset maat kärsivät, koska kuilu etelämaihin on niin suuri, että jos euro haluttaisiin hyvin toimimaan, niin sehän olisi nimenomaan rakennettu pohjoisvaltioiden varaan. Ottakaa, mä tiedän, että se siellä kiisette, mutta annetaan Teppo sanoa ennen kuin ei ole sanonut vielä tähän väliin, sitten saako siellä.
Kiitos. Se selkeä ero, mikä keskustan ja perussuomalaisten Euroopan suhtautumisessa on, että me puhutaan käytännönläheisestä yhdentymistä. Me tarvitaan yhdentymistä jollakin tonteella entistä enemmän, esimerkiksi kun puhutaan digitaalisista markkinoista. Ja sitten taas niissä asioissa me ei tarvita eurooppalaista sääntelyä, on paketettava takaisinpäin. Nyt sitten taas, missä on täysin eri mieltä osani kanssa, me ei tarvita eurooppalaista nuorisotakuuta. Jos puhutaan nuorisotyöttömyydestä, se on yleiseurooppalainen ilmiö, se on erityisesti Välimeren maissa, puhutaan Espanjan, Kreikan 50%, mutta on antautunut myös tänne pohjoiseen, mutta ne syyt on kansallisia. Ne liittyy siihen, että mikä on yrittäjyyden edellytykset, minkälaiset on työllistämisen kynnykset, ja niitä eurooppalainen nuorisotakuu, vaikka miten paljon siihen miljoonia pistettäisiin, ei pysty ratkaisemaan. Se, että miten Suomen nuorisotakuu toimii tällä hetkellä, ei ole minusta hirveän rohkaiseva esimerkki siihen, että me lähdettäisiin laajentamaan se 500 miljoonasta 500 miljoonaa. Siis tarkoitan siis 500 miljoonaa EU-kansalaista koskemaan. Ja esimerkiksi niin sosiaalipolitiikassa meillä on hyvin erilaiset käytännöt. Jos me puhutaan ihan niitä lähtökohtia, katolisen ja luterilaisen perinteen Euroopan välillä on isot erot siinä, että mikä on se perusajatus, että miten me kannetaan huolta toinen toisistamme, miten meidän sosiaaliturvijärjestelmät, eläkejärjestelmät on rakentunut. Ja näihin mun nähdäkseni ei Euroopan unionin pidä lähteä säätelemään enempää. Otetaan sitten sieltä Aura vaikka. No niin, mistähän minä aloittaisin? Minä aloitan vaikka siitä, että kuule, ei se Sveitsikään ole silleen, että sillä on rajat kiinni ja täällä vaan ollaan ja eletään hyvin. Kyllä se vaan niin on, että oikeasti Suomikin elää Euroopan viennistä ja meillä on Euroopassa 500 miljoonaa ihmisen sisämarkkinat ja Suomessa 5 miljoonaa ihmisen sisämarkkinat. Et siitä voi miettiä, että kummalla kannattaa toimia. No, jos mietitään sitten näitä asioita, mitä Euroopan unioni on tehnyt, esimerkiksi ottanut euron käyttöön, mutta ei luonut todellista pankkiunionia. Ei se niin toimi, ei tämä homma niin pyöri, että me vaan otetaan, tehdään semmoisia, että no okei, meillä on ihan kiva, että meillä on yhteinen valuutta, jos ei meillä ole perusta kunnossa. Se oli ihan selvä, että samanlainen korkopolitiikka ei sopinut kaikille EU-maille. Ja se on oikeastaan sen vika, että me itse lähdimme härkkimään päältä euroa valuutaksi, eikä rakennettu perustaa kuntoon, että meille kävi niin kuin kävi. Me EU-kansalaiset ollaan ollut valmiita antamaan vain tiettyjä pieniä asioita päätettäväksi tuolla unionin ylätasolla. Ja sitten me kärsitään niistä seurauksista, kun niitä perustoja ei ole luotu. Ja pankkiunioni on tämmöinen. Meidän pitää oikeasti luoda todellinen keskuspankki. EKP:n roolia täytyy kasvattaa. Meidän pitää oikeasti luoda selkeä pankkivalvontajärjestelmä ylikansallisesti. Meidän pankit toimii kansainvälisesti. Meidän yritykset toimii kansainvälisesti. Myös pankkivalvonnan pitää toimia kansainvälisesti. Ja meidän pitää oikeasti miettiä tässä kohtaa myös sitä, että meidän pitää tällä hetkellä elvyttää myös rahapoliittisesti. Maltillinen inflaatiokehitys, suora setelirahoitusoikeus, näistä puhutaan aivan liian vähän. Nämä on sellaisia asioita, mitä oikeasti me ei edes voida tehdä, koska meillä ei ole todellista keskuspankkia. Tai me voidaan, jos me annetaan sille se mandaatti. Nämä on sellaisia isoja rakenteellisia, nämä on niitä valuvikoja, mistä minä sanoin, nämä on niitä konkreettisia esimerkkejä siitä, mitä meidän olisi pitänyt tehdä jo kauan aikaa sitten, mutta nyt meillä on mahdollisuudet valaa ne perustat sinne kuntoon. Annetaan EUlle siihen mahdollisuus. Ja se tarkoittaa nimenomaan sitä, että me annetaan näissä isoissa, koko unionin hyvinvointia koskevissa asioissa se päätöksenteko sinne Brysseliin. Ei lähdetä härkkimään niitä pieniä asioita, vaan me oikeasti tarvitaan sitä. Ja just tästä, että kyllä me tarvitaan niitä määräenemmistöpäätöksiä. Ei se ole vaan niin, että jokainen pienvaltio vetelee kotiinpäin, että hei, että vetää populistista kansallista politiikkaa täällä, että pisteet kotiin siitä, että me halutaan jotkut tietyt ehdot johonkin sopimukselle, kun ei se edistä meidän hyvinvointia. Se, että se naapuri voi hyvin, niin mekin voidaan hyvin. Ei me olla täällä maailmassa enää yksin, vaan meillä kaikki toimii kansainvälisesti, myös ne yritykset. Ja siitä syystä ehdottomasti nuorisotyöttömyys ja kaikki työttömyys on koko Euroopan unionin ja jopa globaali ongelma. Koska totta kai me tarvitaan siihen koko Eurooppaa ratkaisemaan se. Miten? Minä voin kertoa sinulle konkreettisen esimerkin. Miten nuorisotyöttömyyttä ratkaistaan? Yksi konkreettinen esimerkki siitä, että meillä on valtavan hieno yliopistojärjestelmä ja korkeakoulujärjestelmä. Meillä on valtavasti yrityksiä. Me tarvitaan paljon enemmän yhteistoimintaa näiden yritysten ja yliopistojen ja korkeakoulujen välillä. Me tarvitaan siihen sellaisia toimialustoja, missä testataan esimerkiksi sitä innovaatiota, mitä sieltä yliopistosta tulee. Tuodaan sinne yrityksiin, tehdään niistä kaupallisia tuotteita, myydään niitä meidän sisämarkkinoilla ja meidän sisämarkkinoilta ulospäin. Ja tähän tulee taas se, että me tarvitaan EU:n ulkomaankauppaa paljon vahvemmin. Me tarvitaan ne vapaakauppasopimukset Jenkkien kanssa, lähdetään neuvottelemaan Japanin kanssa, ja me tarvitaan se yhtenäisesti näiden 28 jäsenmaan kesken. Ei ne oikeasti täällä Suomessa ratkaista sitä, että meidän pieni- ja keskisuuret yritykset työllistävät sen kaikki työttömät. Me tarvitaan siihen koko unionia. Nämä on sellaisia konkreettisia esimerkkejä, miten sitä torjutaan. Mä vielä kommentoisin tätä liittovaltiokehitystä, mistä tässä aloitettiin. Eli nimenomaan perussuomalaiset tuovat sitä
sitä asiaa esiin, että juuri tällä kaudella niin kaikki päätöksenteko menee Brysseliin ja sen jälkeen vaan siellä päätetään. Eihän se niin mene. Eli jos ajatellaan vaikka Helsingin kaupunginvaltuustoa, täällä tehdään päätöksiä. Meillä on Uudenmaan liitto, joka tekee tietynlaisia päätöksiä. Arvatkaa, kuinka monta tuommoista valtuustoa yhteensä Euroopan unionin tai tämän koko Euroopan alueella on. 90 000. 90 000 erilaista tämmöistä päätöksentekoelintä. Eihän ne kaikki asiat, mitä niissä käsitellään, niin voida viedä sinne Brysseliin. Se on täysin mahdottomuus. Sen takia siellä tehdään esimerkiksi näitä direktiivejä, kuten mainitsin tämän nastarenkäiden käyttökielto, joka taas liittyy tähän ilmanlaatuun, koska nostattavat erilaisia hiukkasia tuolta tien pinnasta. Me laitettiin siihen sellainen lausunto, että pitää huomioida myös sitten tällaiset ilmastolliset olosuhteet. Tukholmalaiset ovat halunneet kieltää, että keskusta-alueella siellä ei saa käyttää nastoja. Sitten se on Suomen eduskunnan tehtävä sitten säätää tästä direktiivistä sellainen laki. Se voi esimerkiksi mennä sillä tavalla, että Helsingissä ei saa käyttää täällä ydinalueella, mutta Rovaniemellä on varmasti järkevää käyttää niitä nastarenkaita. Eli tästä on kyse tässä näin, että tehdään järkeviä päätöksiä juuri sillä tasolla, missä se on kaikista järkevintä, eikä kaikkea viedä sitten Brysseliin. Aletaan sitten täältä Wilhelmiltä ja Tepolta lyhyesti. Kiitoksia. Täytyy heti vastata tuohon Auran rajat kiinni -kommenttiin, niin sehän on ihan täyttä pölhöpopulismia, koska ainoat rajat, mitkä perussuomalaiset haluaa kiinnittää missä laajuudessa, koskettaa nimenomaan laitonta siirtolaisuutta. Mehän kannatamme vapaakauppaa esimerkiksi Yhdysvaltojen kanssa tietyin rajoituksiin. Ainoastaan julkiset palvelut rajaisimme tästä pois, ja tämän kannan myös on valiokunta ottamassa tähän. Ja sitten tuosta Sallan määräenemmistöstä sanoisin, että olisi se nyt aika vaikea ajatella, että Suomen kansallinen etu tavallaan edes missään määrin korostuisi, jos 500 miljoonaa ihmistä päättäisi meidän asioista. Ja se näkyy esimerkiksi nyt Puolassa, 100 miljardia euroa tulee näitä kehysmäärärahoja heille 2020 mennessä. Kyllä tämä rapauttaa meidän kilpailukykymme. Puola on hyvin lähellä meitä ja he saavat infran kuntoonsa näillä rahoilla. Tämä on meille haitallista, siinä ei ole mun tulokseen voi tulla. Ja tosiaan niin sisämarkkinat ja liittovaltiokehitys ovat eri asia siinä suhteessa, että eihän se voi olla niin, että aina kun EU:ssa on kriisi, niin ehdotetaan ratkaisuksi yhdentymistä. Teppo, tästä lyhyesti. Kiitos. Minä otan vähän matseja nyt Auran kanssa. No. Sanoit näistä PK-yritykset, ne ei voi työllistää, mutta jos katsotaan vaikka viimeistä 5 vuotta, niin koko Euroopassa, Suomessa ja muissa EU-jäsenmaissa nimenomaan PK-yritykset, siis pienet ja keskisuuret yritykset, on ne, joihin on 90% uusista työpaikoista syntynyt. Ne ei kaikki toimi kansallisvaltioiden sisällä. Ne voi hyötyä myös EU-laajuisista sisämarkkinoista ja vapaakauppasopimuksista, mutta niiden merkitystä työllistämisessä ei pidä väheksyä. Suuret on sanellut ja pienet on työllistänyt. Vapaakauppasopimuksesta siinä kriteerissä on paria seikkaa. USA ja EU-välinen vapaakauppasopimus kattaa 1/3 koko maailman kaupasta. Se on valtava määrä rahaa, tavaraa, tuotteita, jotka siinä liikkuu. Siinä on paljon mahdollisuuksia, mutta on myös totta, että aikaisemmin on jo purettu vapaakaupan esteitä EU:n ja Yhdysvaltojen välillä. Ja siinä on pari seikkaa. Investointisuoja, joka voi kaventaa kansanvalta ja valtioiden mahdollisuutta vaikuttaa omaan lainsäädäntöön. Ja toinen on sitten se, mistä ollaan huolissaan, että pakottaako se, että Yhdysvalloissa on matalampi sääntely, vaikka työntekijän oikeuksien osalta, ympäristönsuojan osalta, että pakottaako se Euroopan unioni myös madaltaa standardeja. Nämä on sellaisia asioita, jotka pitää ottaa vahvasti esiin näissä vapaakauppaneuvotteluissa. Ja siinä ehkä tarvitaan myös vahvaa Euroopan unionia. Mutta sitten puhuttiin tästä nuorisotyöttömyyden takkamista. Noissa me ollaan samaa mieltä. Tutkimuksen merkitys Euroopassa, Erasmus-ohjelma, nuorten liikkuvuus, mahdollisuus kouluttautua, työskennellä muissa maissa, se on hyvä asia. Mutta nuorisotakuusta ymmärtääkseni me ollaan tässä samaa mieltä, että me ei pystytä tällaisella niin vasemmistolaisella keinolla Euroopan unionin tasolta ratkaisemaan semmoisia ongelmia, että lähtökohdat on siitä, että miten kansallisesti voi syntyä työpaikkoja, miten yritykset voi työllistää. Se puhui tästä liittovaltion osalta ulko- ja turvallisuuspolitiikasta. Kokoomuslainen on tässä eri mieltä.
ulko- ja turvallisuuspolitiikasta nyt sen verran, että jos katsotaan, miten Euroopan unioni on toiminut Syyrian sotaan. Missä menet siihen? Eikö se ole kun puhutaan liittovaltiosta, ja Aura, palaan siihen, mitä aikaisemmin puhuit, ulko- ja turvallisuuspolitiikasta, että haluat, että EUlla on yhtenäisempi ulko- ja turvallisuuspolitiikka. Jos me palataan siihen, että miten EU on toiminut vaikka Syyrian sodan yhteydessä, niin siinä EUn ulkoministerit ei kyenneet edes päättämään siitä, että olisi jatkettu asevientisaartoa, koska esimerkiksi Ranska ja Iso-Britannia, joiden ulkopoliittinen historia on aika erilainen kuin vaikka Suomen ja Itävallan, halusi edistää sitä, että kapinallisille viedään aseita, kun taas sitten Itävalta ja Suomi, Ruotsi totesi, että tämä ei ratkaista viemällä aseita, jolloin ei koettu päättämään ja saatavaa. Ulkopolitiikassa tarvitaan yhteistyötä, mutta en usko siihen, että meillä voisi olla täysin yhtenäinen ulkopolitiikka tai turvallisuuspolitiikka, johtuen siitä, että meillä on niin erilaiset historiat, taustat ja intressit. Ota sinä, nyt pitäkää todella, odotan, pidetään lyhyenä, jos ette pidä tarpeeksi lyhyenä, niin mä sitten katson sen suoraan. Mä sanon, mitkästi, niin seuraavaksi me joudun puhumaan lyhyesti. Okei, mä sanon joka suuntaan nyt pari lausetta. Aurasalla, mahtavaa, että kannatat setelirahoitusta, magia juttu kokoomuksen suunnalta, kokoomus ajaa kaksilla tai tuhansilla rattailla, me tiedetään kaikki samaa, mutta hei, mennään vielä tänne tälle puolelle. Teppo, hei, mä oon tosi niinku, mä olin tosi vakuuttunut siitä sun ensimmäisestä Balkaani puheenvuorosta, se oli aika hyvä, mutta sitten tuli aika paljon pettymyksiä. Nuorisotakuu, siis se on asia, jota teidän omat tyypit kannattaa. Antti Kaikkosen kanssa, me ollaan oltu Aurasallan kanssa siis kymmeniä kertoi paneeleissa. Se ajaa sitä vahvasti, että et, mielenkiintoista, että teillä on tällaisia eroja. Siis nuorisotakuu on hyvä, aktivointitoimi, se ei täydellisesti toimi Suomessa, mutta se on hyvä asia ja hyvään suuntaan ollaan menossa. Nuorisotyöttömyyden kustannukset on 140 miljardia vuodessa. Jos me laitetaan siihen 6 miljardia tai 20 miljardia tutkimusten mukaan se toimisi, niin se on hyvä asia ja sillä voidaan nuoria tavoitella ja työllistää. Laiton maahanmuutto. Vihreät ei ole avaamassa kaikkia rajoja. Tämä on ihan uskomaton populistinen näkemys. Mitä me ollaan peräänkuulutettu on se, että vaikka jos Syyriassa on inhimillinen hätä ja ainut keino syyrialaisen tulla Suomeen on salakuljetus, tämä on ihan epäinhimillistä. Mitä meidän pitää tehdä? Luoda humanitaarinen viisumia. Näistä sisämarkkinoista. Mä en oikein ymmärrä tätä perussuomalaista linjaa siinä, että sanotaan, että joo, kannatetaan sisämarkkinoita, mutta EU ei saa esimerkiksi määrittää, että millaiset saa olla valaisimet, joita myydään. Tässä ollaan just sisämarkkinoiden ytimessä, että se voi taata esimerkiksi kuluttajan suojaa, tuoteturvaa tai mitään muuta, mitä tarvitaan sisämarkkinoilla, jos meillä ei ole yhteisiä standardeja. Se on niin kuin sisämarkkinoiden pointti ja siksi sitä säännellään EU:ssa. Sitten vielä mä sanon tästä laittomasta maahanmuutosta ja tai mitä hän tässä haluaa sanoa, että mun mielestä se sanoo ideologiasta aika paljon, jos raha saa liikkua vapaammin kuin ihmiset. Otetaan sitten piraatit tähän väliin. Joo, en mä enää muista yhtään, missä tämä keskustelu on kaikkella mennyt, mutta kommentoin nyt pari asiaa. Tämä on mielestäni tämmöinen suuri ero tässä, että perussuomalaiset jotkut muistut puolueet puhuu hyvin paljon tämmöistä Suomen linjasta. Ja mun mielestä on hyvin harvoja kysymyksiä, missä kaikilla suomalaisella olisi joku yhteinen etu tai olisi yhteinen Suomen etu. Että mulla on varmaan enemmän yhteisiä mielipiteitä ja yhteisiä näkemyksiä ja yhteisiä etuja jonkun italialaisen yliopisto-opiskelijan kanssa kuin lappilaisen poroisännän kanssa. Ja näin käytännössä ja luultavasti olisin paljon miellyttävämpää keskustella sen yliopisto-opiskelijan kanssa. Ihan näin niin kuin käytännöllisestä ihmisestä näkökulmasta. Ja siis Europarlamenttikin on nimenomaan valitsemassa puolueiden edustajia eikä Suomen edustajia. Ja tämäkin keskustelu tässä osoittaa, että ei mitään yhteistä näkemystä siitä, mikä on Suomen etu tai sellaisia kysymyksiä. Sensuroidaan vielä kaiken. Missä on Suomen etu, niin ei sellaisia juurikaan ole. Tietysti joku suomen kielen asemaan EU:ssa liittyvät asiat on varmaan sellainen, mikä voi sanoa Suomen eduksi, mutta tällä hetkellä kaikilla EU-virallisen kielillä on ihan turvattu asema.
No joo, ehkä mä nyt en sit sano tässä enempää, mutta mennään seuraavaan kysymykseen. Kenellekään ei anneta enää kommenttia. Mä olin juuri sanomassa sanaa, että sä varmaan haluat viimeisen sanan, varmasti kaikki aina haluaa sen viimeisen sanan. Jätetään tämä aihe hetkeksi, nyt tähän te olette siitä saanut päästä hyvin, mutta mä oikein halusin kuunnella tätä, mä ihailen tätä teidän kiihkoa Ei, mutta mieluummin tällaista siis katsoa, kun sellaista ehkä vähän puutuneen pakamaan. Ihanaa. Ja tärkeäähän se on, että on intohimoinen asian suhteen, eihän ne muuten mihinkään etene. Ja mennään ilmastoon. Ja mä muutenkin ajattelen, että varmasti nimenomaan just meidän sukupolven kysymyksiä on ne ilmastoasiat paljon enemmän kuin aiempien sukupolvien. Jos ajatellaan sitä, että EU on sitoutunut vähentämään päästöjä 20% vuoden 90 tasosta vuoteen 2020 mennessä, mutta ei ole sitten kuitenkaan mitään sitovia maakohtaisia tavoitteita. Et ei ole esimerkiksi, että Suomen pitää tämän verta vähentää ja Ruotsin ton verta ja näin edespäin. Niin pitäisikö teidän mielestä olla sitovat maakohtaiset tavoitteet esimerkiksi? Lippulangastakaan ei näkyy taas selkeästi. Maakohtaiset sitovat tavoitteet. Eli oranssi vähän niin kuin punainen on. Pitäisikö EU-tasolla sieltä? Pitäisikö olla maakohtaiset sitovat tavoitteet? Eli siellä EU-tasolla on jäsenmaalle sitovat tavoitteet. Erilaiset tavoitteet vai samanlaiset tavoitteet? No sitovat tavoitteet. EU-tason tavoitteet ja sitten kullekin jäsenmaalle omat tavoitteet. Totta kai nyt ilmastotavoitteet. Joo, okei. Miksi sä sanot ehkä? Kyllä pitää olla myös... Kyllä pitää olla myöskin tämmöistä niin kuin, tavallaan kansallista harkintavaltaa, mutta kyllä, siis tällä hetkellä nämä tavoitteet, niin nehän ei ole ollenkaan niin kuin tie paikkansa, eli me ollaan jääty todella paljon jälkeen, eli kyllä täytyy ruveta miettimään keinoja, mutta se, että yksinään Suomi nyt sitten taas rupeaa kantaa vastuuta näistä, niin kyllä mä niin kuin haastasin koko Euroopan ja ennen kaikkea tärkeintä, mutta olisiko se Suomi, joka myöskin kantaisi? Sitten neuvottelee muiden maiden kanssa. Mutta olisiko se Suomi, joka nyt yksin kantaisi vastuuta? Ei, mutta että tässä nimenomaan oli se, että EU:sta päätettäisiin, että mitkä on tämä Suomen osuus tästä näin, niin minusta pitää olla myöskin sitten, että meillä pitää olla sananvalta tähän kysymykseen. Mitäs siitä vieressä ajattelet? Joo, ilmastotavoitteet täytyy ehdottomasti olla globaalit, koska yhteinen ilmasto ei se niin mene, että tuossa on raja kiinni ja erilaiset ilmastotavoitteet, kyllä niitä pitää sitoutua yhtenäisesti globaalisti. Mutta yksi, mikä pitää ottaa ehdottomasti huomioon, on nämä siirtymäajat. Me nähdään nyt ihan todella heikko tilanne tuolla Saksassa, joka päätti luopua ydinvoimasta ja polttaa tällä hetkellä kivihiiltä, mikä ei todellakaan edistä millään tavalla ilmaston hyvinvointia. Eli nämä siirtymäajat pitää oikeasti ottaa järkevästi huomioon ja tehdä ne mahdollisimman ympäristöystävällisesti koko maailmassa. Mites täällä ei digattu ajatuksesta? Miksi? Nyt kun Aura mainitsi tuon globaali, niin globaalistihan tämä onnistuisi, jos kaikki jäsenmaat, tai siis kaikki maailman maat käytännössä sitoutuisivat tähän, mutta eihän se onnistu niin, että EU:n sisällä päätämme kovasta rajoituksesta, koska Aasia ja Pohjois-Amerikka ovat huomattavasti suurempia päästöjä, ainoastaan tuhoaisimme silloin kilpailukykymme. Ai että täällä porskutellaan kun muut ei tee myöskään, niinkö? No mitä ajattelet sitten tehdä? En nyt ehkä ihan noin sitä... Mähän juuri sanoit. Niin. Noista olisi muotoilut, mutta fakta on se, että jos me ottaisimme esimerkiksi 55% tavoitteet, mitä vihreät ovat ajaneet, niin kyllä se lopullisesti tuhoaisi Euroopassa teollisuuden ja jäisi sen alas. Mutta millaiset sitten pitäisi olla, jos noin sun mielestä liian kovat, että asetettaisiin maakohtaiset tavoitteet? Ensin pitäisi saada nimenomaan Aasia ja Pohjois-Amerikka tähän mukaan, koska he ovat, kun tässä on kauheasti puhuttu rajojen yli menevästä kilpailusta, niin hehän ovat nimenomaan se ongelma, jos me otamme täällä erittäin kovat tavoitteet. Ja miten EU saisi ne mukaan sitten? Tätä voisi vaikka jopa YK-lähtöisesti lähteä selvittämään, tai ainakin G20-maiden välillä. Ehkä G20-maille voisi tämän tavoitteen antaa enemmänkin haltuun, koska heillä on oikeasti kykyä sitten muuttaa tätä asiaa. Otan sitten vierestä. Mun mielestä on mahtavaa, että perussuomalaiset kannattaa tämmöistä G20-maailmanpolitiikkaa, missä kaikki maat ei edes ole mukana päättämässä. G20 ei ole mitenkään mikään semmoinen kaikkia valtioita edustava demokraattinen järjestö. Tämä on mahtavaa, tässä näkyy sitten, että mitä ollaan oikeasti mieltä.
kyllä EUlla pitää olla oikeasti kunnianhimoiset sekä sisäiset että ulkoiset ilmastotavoitteet. Se on ihan totta, että ei me yksin ilmastokriisiä ratkaista, ja siksi esimerkiksi YK:n ilmastokonferenssi Pariisissa on myös EUlle näytön paikka, että nyt pitäisi oikeasti saada se globaali ilmastosopimus aikaan. Mutta ei me voida odottaa ja jahkailla myöskään niin kuin sisäisesti, vaan pitää meidän tehdä jotain ihan EUn sisälläkin. Ja tämä on mun mielestä kiinnostavaa, että aina on tämä niin kuin vastakkainasettelu kilpailukyvyn ja ilmastonmuutoksen välillä, mutta on jo tutkittu, että jos me ei tehdä jotain, niin ilmastonmuutos tulee pitkällä tähtäimellä meille tosi kalliiksi. Ja se tulee myös vahingoittaa taloutta. Ja tämähän on oikeasti kestävyysvajetta, jos joku on, että me koko ajan tehdään politiikkaa, joka ei hillitse ilmastonmuutosta. Tässä on pieni harha. Perussuomalaisten edustaja viittasi esim. Aasiaan. Ja viitataan yleensä Kiinaan näissä kysymyksissä, että ne polttaa kivihiiltä ja kaikkea. Kiinassa ollaan havahduttu näihin kysymyksiin. Ollaan panostettu vihreeseen teknologiaan viime vuosina ihan uskomattomasti. Jos te menette Pekingiin, on päiviä, jolloin te ette näe, se on niin saastunutta se ilma, että te ette näe teidän eteen. Ihmiset, ennen kuin ne lähtee himastaan ulos, ne katsoo mittareita, että pitäisikö tänään laittaa maski vai ei. Totta kai ihmiset on havahtumassa siihen, mutta siis mun pointti on se, että Euroopan unionin pitää olla edelläkävijä ja kunnianhimoinen. Me ollaan maailman suurin talousalue. Meillä on vaikutusvaltaa. Jos me asetetaan kovat tavoitteet uusiutuvalle energialle, energiatehokkuudelle ja myös päästöille, me tullaan pääsemään eteenpäin. Ja se puhe, että yritykset kärsisivät näistä ihan uskomattomasti, se on ihan roskaa. Siis suomalaiset yritykset Vaasan seudulla on ihan uskomattomasti näitä yrityksiä, jotka on tehnyt näitä moottoreita ja näitä katalysaattoreita, jotka tiputtaa siis energiakäyttöä ja käyttää uusiutuvaa energiaa. Tämä on kilpailuetu, jos joku on. Ja jos me mietitään, että ilmastoasiat on maailmanlaajuisia ja ne tulee olemaan tulevaisuudessa tosi tärkeitä, jos me ollaan maailmanjohtajia ilmastonmuutokseen torjuntaan liittyvissä tuotteissa ja ratkaisuissa, Suomi tulee voimaan hyvin ja Eurooppa tulee voimaan hyvin. Puhutaan taloudessa siitä, että mistä tulee seuraava kasvuala. No, vihreä talous, puhdas teknologia, tämä on kasvuala. Mutta itse asiassa nyt pakko viittaa kokoomukseen taas. Eilen olin, tai 2 päivää sitten, paneelissa. Petri Sarvamaa oli sitä mieltä, että rikkidirektiivi on huono juttu. Ja sitten siinä oli moni muu, niin kuin Sampo Terhon kanssa ihan samaa mieltä kaikesta. Että kokoomus, jos te aiotte äänestää... Niin, jos te haluatte äänestää kokoomusta, niin Aurasalla on magia tyyppi, mutta niinku, tässä on tämän tyyppisiä juttuja ja no... Samoin. Joo, yes, kiitos. Täällä jotain ihme vaaliliittoa tehdään. No niin, on siitä mielessä. Joo, tosiaan se on aika hauskaa, että usein nimenomaan eduskunnan ulkopuolisia puolueita, niin kuin piraattipuolella, niin syytetään siitä, että jos äänestää sellaista, niin ei tiedä mitä saa, ja siellä on ihmiset ihan eri mieltä kaikista, mutta kyllähän tässä niin kuin isojakin puolueiden sisällä on hyvin paljon jakaumia näissä kysymyksissä, että kyllä se on, väittäisin, että me ollaan monissa asioissa paljon yhtenäisempiä kuin isommat puolueet. Tai jos menet vielä asiaan, niin... Mutta olin juuri menossa kyllä, ja enkä mielestäni ole se, joka tässä eniten on poikannut asioista näissä puolueissa, siis tosiaan on hyvin kummallinen, tai itsekin tosiaan ihmettelen tätä vastakkainasettelua, mikä on monissa vaalikoneissa ollut kysymyksenä, että, niin kuin, että jos on pakko laittaa vastakkain ympäristöä ja kilpailukykyä tällaista, niin kumman laittaa sitten edelleen, mutta siis tosiaan niin pidemmällä aikavälillä, niin eihän mielekästä taloudellista toimintaa ole sellainen, missä resursseja tuhlataan, vaan se nimenomaan ennen pitkään johtaa kasvun romahtamiseen. Eli kyllähän nimenomaan ympäristön resurssit huomioon ottava taloudellinen toiminta on sellaista, mikä mahdollistaa hyvinvoinnin pysymisen ja kasvamisen tulevaisuudessa. Ja tämä tosiaan kannattaa tehdä selväksi. Täältä Teppo. Kiitos. Tämä ympäristö- ja talouden vastakkainasettelu ei ole pelkästään kyse
pitkän ajan kilpailukyvystä, vaan myös siitä, että mitä vihreä talous voi tarkoittaa ihan tulevina vuosina. Nyt jos Suomeen tuodaan energiaa 8,5 miljardin euron arvosta joka vuosi, siis Suomessa ostetaan ulkomailta energiaa, ja pääosin se on maakaasua, kivihiiltä ja öljyä. Siis fossiilisia polttoaineita, jotka kiihdyttää ilmastonmuutosta, joista me halutaan päästä eroon. Niin tässä on sekä talouskasvun että ympäristön edut paiskaa kättä. Jos me pystytään Suomessa kehittämään sellaista uusiutuvaa energiaa, sellaista teknologiaa, jolla me voidaan hyödyntää vaikka metsähaketta tai biokaasuja ja korvata nämä, niin me saadaan Suomeen työpaikkoja ja taistellaan ilmastonmuutosta vastaan. Sen takia tämä on niin kuin molemmat voittaa. No siis keskusta on kannattanut sitä, että meillä olisi nimenomaan vahvemmat tavoitteet ja maakohtaiset tavoitteet Euroopan unionin tasolla. Sehän tarkoittaa sitä, että vaikka Puola, joka nojaa kivihiileen, niin kivihiilen arvo maailmassa, sehän hinta koko ajan laskee. Siitä tulee koko ajan vaan helpompaa, halvempaa ostaa sitä. Sen takia me tarvitaan nimenomaan kansanvaltaisia toimijoita, niin kuin valtiot ja Euroopan unioni, tekemään kannattavampaa uusiutuvasta energiasta. Esimerkiksi liikennepolttoaineesta siitä, että me siirrytään enemmän biodiesel-hankkeisiin. Ja se, että jos meillä Euroopan unioni asettaa selkeät maakohtaiset uusiutuvan energian tavoitteet, selkeät tavoitteet liikennepolttoaineissa, sillä olisi yritykselle insentiiviä, kannusteita panostaa teknologian kehittämiseen ja ohjaisi meitä kohti sitä parempaa tulevaisuutta, jos me ollaan siirrytään fossiilitaloudesta biotalouteen, niin talouden kasvu ei välttämättä tarkoita luonnonvarojen haaskaamista. Kiitos. Ei tästä aiheesta enempää. Kaikki on saaneet hyvin sanoa. Kiitos tästä. Mennään vähän tuolle talouden puolelle. Mikäli tällä hetkellä EU ei voi kerätä siis verotuloja, mutta mikäli vaikka rahaliikenteessä otettaisiin koko EU-laajuinen tämmöinen transaktiovero käyttöön, tarkoittaisi sitä siis, että kaikista rahoituslaitosten käymistä kaupoista, esimerkiksi osakkeista, niin voisi maksaa veroa. Niin pitäisikö teidän mielestä niin EU voida kerätä verotuloja esimerkiksi rahaliikenteestä? Sitten ei nyt kanta, kun transaktioveroa on vaihetta tässä. Ei, kun tämä mitä äsken kysyin, toi vaan yksi yhtenä esimerkkinä siitä. Eli pitäisikö EU voida kerätä verotuloja esimerkiksi rahaliikenteestä? Hieman jakautunutta kantaa. Aloitetaan vaikka nyt, et ottaa setkellä äänestä, niin aloitetaan sitä, miksi? Joo, kiitoksia. Transaktiovero on käytännössä sosialismia ja siinä myös siirretään sitten kuluja pikkuhiljaa alemmille portaille ja tämä johtaa tulonsiirtounioniin ja todennäköisesti myös verotuksen harmonisointi tulee lisääntymään jatkossa, jos kehitys on tällaista evokkaaksi. Tässä nauraskellaan jo sulle, sanokaapa miksi nyt noin hymyilyttää. No hymyilyttää, koska peruste on se, että tämä on sosialismia, jolla ei ole mitään tekemistä kyseisen asian kanssa. Kannattaisi varmaan perehtyä sosialismiin. Veron kerääminen ei ole sosialismia. Veron kerääminen on nykypäivää, arkipäivää, se on perusjuttu. Sillä tavalla me rahoitetaan valtion palvelut. Ehkä transaktioveron suhteen sen verran, että rahaliikenne, tai jos me mietitään sellaisia niin kuin kasinotaloutta, sellaista niin kuin pelailua ja sellaista niin kuin hetkellisten voittojen tavoittelua, niiden kitkentä on todella tärkeä asia. Ja sen takia transaktiovero on hyvä asia. Harmi, että osa Euroopan unionin maista on mennyt tähän suuntaan, että on ajanut tätä asiaa, tietääkseni 11 maata, Suomi ei ollut näiden maiden joukossa. Pitää saada koko Euroopan unioni ja koko maailma tähän mukaan. No, Alina siitä vierestä. Joo, tämä transaktioverohan on vähän semmoinen kaksipiippunen juttu, että siitä ei ole kauheasti hyötyä, koska meillä on globaalit rahoitusmarkkinat, niin siitä ei ole kauheasti hyötyä, jos kaikki ei ole siinä mukana. Toisaalta mä en ole siis, mun mielestä siis ihan niin kuin teoriasta se kuulostaa tosi hyvältä idealta, mutta sit mä en ole mun mielestä nähnyt mitään semmoisia takuita siitä esimerkiksi, että miksi, kun puhutaan siitä, että no mut se olisi kuitenkin niin pieni vero, ettei se ketään haittaisi, niin miten se sit niin kuin auttaisi tätä, että ei otettaisi liian isoja riskejä tai harrastettaisi tämmöistä spekulatiivista rahoitustoimintaa, että se on mun mielestä, siinä ei ole ihan takeita nyt siinä, että se täyttäisi sit kauheasti funktionsa. Ei kannata nyt sitä tässä vaiheessa, että EU keräisi veroja, mutta kyllä mä luulen, että meidän pitää tehdä yhteistyötä esimerkiksi siinä, että meillä olisi esimerkiksi yhteisöverokanta minimi EU:ssa, että me ei aleta siitä kilpailemaan, että kenellä on alhaisin yhteisövero ja loppujen lopuksi kenelläkään ei ole enää verovaroja käytettävänä.
Eli vähän kuitenkin yhtenäistämistä. Otetaan täältä niinku rivistä. Tai just, että te kaikki alatte A:lla. Anne, joo. Aura ja Ahto. Joo, eli laitoin vähän nämä molemmat, koska mä en sinänsä en lähtisi tässä vaiheessa niinku EUlle mitään omaa budjettia rakentamaan. Transaktioverosta olen sen kannalla ja olen siellä alueiden komiteassa. Sitä me yksimielisesti se siellä hyväksyttiin. Myös EPP oli siinä mukana. Silloinhan se tarkoittaa sitä, että jos sillä transaktioverolla kerättäisiin EUlle rahaa, niin silloinhan se vähenisi sitten nämä jäsenvaltiokohtaiset jäsenmaksut niin sanotusti vähenisi. Eli tavallaan se toisi vähän helpotusta. Että siinä mielessä minusta... Osaatko arvioida, että kuinka paljon? En osaa arvioida, että kuinka paljon niin kuin Suomen osuus nyt vähenisi. Mutta transaktioverossa niin se ei tietenkään kaikkea ratkaise, mutta siinähän on kyse siitä, että kun tehdään sitä nopeaa kaupankäyntiä, siis sijoitetaan palvelimia lähelle pörssiä, jotta sitten saataisiin sieltä viilattua mahdollisimman nopealla kaupankäynnillä niitä voittoja. Tällä hetkellähän pörssit itsekin ottavat sieltä pienen provikan, niin miksei myöskin sitten voitais sitten tästä transaktiovero sitten periä. Ja tosiaan hämmästelen sitä, että Suomen hallitus nimenomaan siitä, että pääministeripuolue kokoomus ei ole halunnut tätä, niin Suomi ei ole lähtenyt nyt sitten ensimmäisten EU-maiden kanssa edes selvittämään tätä asiaa. Että kyllä mä toivoisin, että myös Suomi lähtisi tätä asiaa selvittämään nyt ainakin ensiksi. Transaktiovero on sehän samalla kuin se sosialismi kaunis paperilla. Se jos se toimisi globaalisti, niin se olisi oikeasti tosi ihan ok kannatettava juttu, mutta valitettavasti kun näin ei ole, niin me ammutaan itseämme siinä nilkkaan. Se tulee meille kuluttajahintoihin ja se, että me en näe, että siitä on oikeasti hyötyä meille. Samaa mieltä Alinan kanssa siitä, että meidän yhteisöveroa täytyy yhtenäistää Euroopan unionissa. Jos miettii, että se on Ranskassa 36% ja Irlannissa 12,5%, niin siinä on huikea iso ero. Niin en vetäisi sitä samalle tasolle, mutta minimin sille asettaisin ja sitten jonkunnäköisen haarukan sille, että ei päästäisi kilpailemaan täällä sitten näillä yhtenäisillä sisämarkkinoilla, että yritykset kun tulee Eurooppaan, niin ei sillä pohjalla sitten valitse sitä maataan, että mihin ne sijoittuu. En minkään antaisi EUlle suoraa verotusoikeutta tällä hetkellä, mutta kyllä se jollain tavalla palkkatuloihin sitä ensin toisi jatkossakaan, vaan kyllä se jollain tavalla alviperusteisesti tulisi kuitenkin siirtää sinne EU-tasolla verotusta, jos sen harmonisoitiin jollain tavalla mennään, mutta ei suorasta palkkaverotuksesta. Siitä mielestä. Palveluistakin alvia. Miksi me maksetaan osakekaupasta? Tosiaan, niin se olisi globaali. Pikkasen sillä tavalla kyseenalaistaisin, että sen pitäisi olla globaali, koska nämä, mitä on esitetty tämän transaktioveron tasoksi, niin on mun mielestä ollut jotain 0,01% tai jotain. 0,0 jotain, joka on niin kuin, että ei se nyt niin kuin, kyllä mä uskon, että siitä huolimatta, että on se joku 0,0 jotain prosentin vero, niin siltikin rahaa ja pääomia EU-alueelle tulee, että mä en usko, että se silleen, niin kuin mä uskon, että meillä on muita asioita kilpailukyvyssä, jotka houkuttelee tänne pääomia tästä verosta huolimatta. Se, miksi mä vastasin ei, niin on tavallaan se, että mä en nyt näe mitään välitön tarvetta silleen, että EU-budjetin rahoitusmallia pitäisi muuttaa, että nythän se tosiaan tulee kun jäsenvaltiokohtaisista, jäsenvaltion verokertymään pohjautuvista tietyllä laskukaavalla tulevista jäsenmaksuista, ja se on mun mielestä ihan toimiva järjestelmä. Ja sitten tavallaan, että en halua, sanotaan, että jos joku vero EU-tasolla otetaan, niin sen pitäisi olla tämä transaktiovero, kyllä se olisi senkin järkeviä. Semmoinen kommentti vielä, että piraattiahan usein haukutaan sosiaalisoimista, koska haluamme kuulemma sosiaalisoida luovan työn, koska haluamme järkevöittää tekijänoikeuslainsäädäntöä. Mutta ehkä tähän aiempaan keskusteluun sopii se, mitä on siinäkin yhteydessä sanonut, että no sitten me kaikki ollaan, jos tämä on sosialismia, niin sitten me kaikki ollaan sosialisteja, että edetään semmoisessa niin kuin moderni hyvinvointivaltio on aika paljon toteuttanut niitä alkuperäisiä niin kuin sosialistisia vaatimuksia ja kaikki on niihin ihan tyytyväisiä, että ehkä... Niin, täytyy huomauttaa, että Suomen valtion monet asiat on äärimmäisen sosialismipohjaisia, kuten vaikka peruskoulu, että siinä mielessä otetaan Teppo tähän väliin. Joo, transaktiovero on itse asiassa mun tämmönen salarakas, että me vähän tykkään sitä ajatusta. Hyvä löppi. Tehdään tästä otsikko. Sen takia, ei niinkään sen
niiden tulojen takia, mitä siitä saataisiin, vaan että se tervehdyttäisi meidän pääomamarkkinoita. Jos mennään ihan perusteisesti, mistä finanssimarkkinoissa on kyse, se on siitä, että on taho, joka tarvitsee rahaa, esimerkiksi investointiin, se voi olla valtio, se voi olla kunta, se voi olla yritys, useimmiten yritys. Ja sitten on taho, jolla sattuu olemaan taskussa enemmän rahaa, joten se antaa lainaa ja saa sitä jotain korkoa ja on ehkä usein kiinnostunut siitä toiminnan kehittämisestä. No nyt sitten tässä ajassa meidän finanssimaailma on täysin erkaantunut reaalitaloudessa. Siellä ei ole enää mitään tekemistä sillä, että mitä täällä oikeassa elämässä tapahtuu tai mitä edes piteissä tapahtuu. Iso osa niin kuin voitoista, mitä pääomamarkkinoilla tulee täysin spekuloivasta toiminnasta tai siitä, että käydään äärimmäisen nopeita korkean frekvenssin kauppaa, jossa osakkeita myydään ja ostetaan niin kuin sekunneissa ja tehdään aivan hiuksen hienoa voittoa. Ja niin kuin tämän, että jos meillä olisi transaktiovero, joka jokaisesta tämmöistä kaupasta, tehdystä kaupasta ottaa sen pienen siivun, mä uskon, että se hillitsisi tätä. Mutta sitten tämä on aivan perusteltu pointti, että jos se otettaisiin pelkästään Euroopan unionin tasolla käyttöön, niin me ammuttaisiin Euroopan kilpailukykyä jalkaan. Se mua niin kuin saa arveluttaa tämän kanssa. No täällä on nyt muun muassa Aura ja Alina sanonut tai puhunut siitä, niin kuin, että voisi yhtenäistää osittain tätä verotusta ja just nimenomaan veroparatiisithan on yksi ongelma, mitä tästä puhutaan, niin tämähän voisi olla esimerkiksi yksi lähtökohta tai ratkaisu sille, että voitaisiin vähän näitä kitkeä tai tätä ongelmaa poistaa, niin, mutta että riittääkö se ja mitä jotenkin muita ratkaisuja teillä olisi mahdollisesti tälle näin, että täältä sitten ei enää varru sitten lähde muualle ja niin edespäin. Tämmöinen maakohtainen raportointi, jota on ehdotettu, niin se on ollut semmoinen, josta on puhuttu, eli yritykset ilmoittavat, missä tuotanto tapahtuu ja missä ikään kuin mihin ne maksavat veronsa. Ja se on ollut semmoinen keino, joka on ollut aika selkeä, mutta sitä ei ole tuotu vielä keskusteltavaksi, tai siitä on keskusteltu, mutta sitten hykätty vuoteen 2018 uudelleen katsottavaksi. Et mun mielestä Euroopan unionin pitää nyt seuraavalla kaudella heti alusta asti ottaa tästä koppia. Siis tämä on kysymys, joka vaikuttaa siis todella paljon. Me menetetään tuhat miljardia vuodessa komission arvion mukaan. Sinne päin ainakin. Tähän oli muuten kommenttina, että muistakaa aina, kun täällä on ihan saakelisti faktoja ja lukuja, niin muistakaa aina tarkistaa ne, koska niihin ei voi välttämättä luottaa. Mutta ehkä tämmöinen loppukommentti tähän, että se on asia, johon pitää oikeasti tehdä jotain. Veroparatiisit, siis ne on yritykset, jotka saavat koulutetun väestön vakaan yhteiskunnan ja niin kuin kaikki hyvät infrastruktuurit ja eivät maksa veronsa kyseisiin maihin, on todella huonoa, mutta RKP ja kokoomus, jotka nyt tulee sanomaan teille, että mahtava juttu, kitketään nämä veroparatiisit Suomessa, viime hallitusneuvotteluissa ajoitte hallintarekisterin pimittämistä, että haluan ehkä vähän kyseenalaistamista. Tuoreesti edustaa Alinan kanssa uutta suuntaa. Tämä on vastaus siihen, okei. Niin osaan, valitettavasti mä ja Aura ei oltu siellä sun kanssa hallitusneuvottelussa, osan siis myöskään ei ollut siellä, että turha meidän ehkä puhua täällä kenenkään, että mitä tapahtui viime hallitusneuvotteluissa. Mutta kuitenkin kuulutte puolueisiin, jotka on näin päättänyt, että sinänsä ei voi kyllä noinkaan myös kiistää. Puolueisiin. Totta, niin. Vaikutetaan myös puolueissa ja on samaa mieltä, että tämä maakohtainen raportointi on hyvä juttu. Meillähän on siis ongelma on siinä, että meillä on periaatteessa hyvät kansalliset säännökset, jotka niin kuin jo tekee sen, että näitä veroja ei periaatteessa voisi kieltää. Ongelma on se, että meillä ei esimerkiksi automaattisesti kulje nykyään tieto yhden maan verottajalta toiselle Euroopan unionissa, joka edesauttaisi näiden sääntöjen soveltamista. Ja just se, että me voitaisiin esimerkiksi vaihtaa näitä tietoja eri maiden välillä, olisi tosi tärkeää. Sitten noin globaalista perspektiivissä mun mielestä kansainen veroparatiisien sulkeminen tai niiden kohtaan taisteleminen olisi erityisesti tärkeää, koska ne haavoittaa eniten kehitysmaita, josta niin kuin rahat lähtee suoraan sinne ja kehitysmaat ei ikinä pääse kehittymään, jos veroparatiiseille ei tehdä jotain. Siitä lyhyesti vierestä. Kiitoksia. Painotan nyt taas lyhyttä. Transaktikeskustan kanssa samaa mieltä. Siitä ja Sallan kanssa myös tästä transaktioverosta, mutta sinällään hämmentävää, kun puhuttiin siitä vapaakauppasopimuksesta ja sääntelystä. Ja nyt me keskustellaan
käytännössä jatkuvasti täällä, että miten me lisättäisiin sääntelyä tai tulee uusia veroja, uusia rajoituksia. Lukekaa vaalimainoksia, siellä käytännössä jokainen puolue ehdottaa, että sääntelyä vähennettävää, niin ei tämä nyt ihan siltä vaikuta. Mutta näistä veroparatiiseista aika samaa mieltä, että siinä tarvitaan sääntelyä, mutta on aika erikoista sinänsä, että... Mutta asioita on niin kuin toisaalta monia, että voi säädellä jotain ja toista ei. Mutta on se silleen erikoista, että jos vapaakauppasopimus Yhdysvaltain kanssa toteutuu, niin sitten ollaan heti tuomassa jälleen näitä transaktioveroja esiin. Että tämä on suora meidän oman kilpailukyvyn vahingoittamista. Otetaan sieltä. Joo. Tämä on ollut minusta tosi kiva, että nykyään joka paikassa puhutaan veroparatiiseista ja harmaasta taloudesta. Ja itse asiassa Suomen nykyinen vielä hetken aikaa oleva Jutta Urpilainen valtiovarainministeri, niin hänhän on nämä asiat tuonut siellä EU:ssa pöytään. Ja nyt joka paikassa puhutaan tästä ja pidän tätä tärkeänä asiana, koska se on useampi 1 000 euroa, mitä me jokainen joutaan maksamaan sen takia, että me sallitaan näitä, että näitä veroparatiiseja on. Ja suurin osa tällä hetkellä näistä veroparatiiseista taitaa olla vielä ihan täällä Euroopan unionin alueellakin. Ja siinä ei ole pelkästään se, että tavallaan on useita tekijöitä, mitkä niin kuin kuvaavat sitä, että minkälainen se veroparatiisi on. Että siellä on verhonen, niin kuin alhainen veroaste. Sitten siellä pimitetään näitä erilaisia verotietoja. Että jos ajatellaan, että meillä tulliviranomaiset vaihtaa ihmisten tietoja ja poliisit ja näin. Nämä nimenomaan estää sen, että ei saa, sieltä ei luovuteta tietoja. Sitten siellä on tämmöistä vähän niin kuin salamyhkäisyyttä, eli kaikki se bisnes, mitä siellä pyörii, niin kukaan oikein tiedä, mitä se on. Sillä bisneksellä, mitä siellä on, niin niillä ei ole mitään sisältöä, ne on vain jotain papereita jossain. Eli sitten näitä ratkaisuja, tämä on nimenomaan semmoinen, että tämä pitää yhdessä tehdä, että Suomi ei tähän pysty mitenkään vaikuttamaan. Ja nimenomaan tämä maakohtainen raportointi oli mun mielestä erittäin hyvä, mikä tässä vihreiden edustaja toi esille. Sitten tietysti firmoillahan on tämmöistä sisäistä kaupankäyntiä, niin tietysti tämä siirtohinnoittelun korvaaminen sitten jollain tämmöisellä vähän yhtenäisellä verokäytännöllä, niin pidän sitä hyvänä. Selkeät pelisäännöt, avoimuutta lisää ja sitten tavallaan tämmöiset erilaiset yhtenäiset verotietojärjestelmät valtioiden välillä, niin mun mielestä siinä on... Kummaa sellainen niin paketti. Se on niin paketti siinä sitten. Ja Jutta voisi jäädä pois sitten sen jälkeen sitten tekee muita uusia haasteita sitten. Ahto, sulla oli. Tosiaan tässä on vähän mun mielestä yleisemminkin semmoinen ilmapiiri, mutta semmoinen käytäntö monissa puolueissa, että pistetään nuoret puhuu, nuorisoseudistus puhuu kaikkea. Hienoa ja mukavaa, ja sitten ne varsinaiset pääpuolueet tekee ihan jotain muuta politiikkaa, kun esim. Nuorisojärjestöt on kukin kosiskellut omalla alallaan sitä nuorten ääntä. Esimerkiksi nyt, vaikka meidänkin kotimaan politiikan puolelle, niin tämä järkeä tekijänoikeuslakiin aloitti, joten kaikki nuorisojärjestöt oli, poliittiset nuorisojärjestöt oli kannattamassa, mutta nyt sitten ne, mitä ilmeisimmin se on kuitenkin kaatumassa eduskunnassa, kun ne niiden nuorisojärjestöjen puolueet ei kuitenkaan sitä kannata. Oliko sulla vielä tähän verotukseen? On jo, siis tosiaan. Tämä vain esimerkkinä siitä, kun tässä tuli esille tämän verotuksen suhteen tai tämän hallintarekisterien avoimuuden ja osakeomistuksen avoimuuden suhteen, niin tuli tämä asia, niin sen takia siihen liittyen just sitä kommentoin. Ja olen sitä samaa mieltä justiin, että tätä omistussuhteiden avoimuutta lisäämällä tätä voidaan parantaa. Ja sitten tosiaan vielä semmoinen, että kun tuolta oli kommenttia, että nyt kaikki on ruvennut yhtäkkiä puhumaan näistä niin kuin veroparatiiseista, niin tämäkin on tyypillinen ilmiö tietysti politiikassa, että kun tulee joku tällainen ilmiö, joku keksii joku hyvä jutu, niin sitten pyritään kopioimaan se ja sitten kaikki yhtäkkiä ajaa sitä. Ja ne on tietysti käynyt esimerkiksi ympäristöasioiden suhteen jossain määrin vihreiden kanssa, että muut puolueet sitten on puhunut myöskin paljon ympäristöstä, mutta sitten ne kuitenkaan ne puhuu siitä paljon, mutta ne ei välttämättä tee sitä niin paljon. Ja sama kuin alkuperäinen vihreät. Ja toinen on sitten tämä esimerkiksi, että digitaalimarkkinat olen kuullut täällä nyt monta kertaa ja tietosuojan on kuullut täällä monta kertaa, mutta ei näistä asioista puhunut muutama vuosi sitten mikä kukaan muu kuin piraattipuolue, mutta nyt kun on tullut nämä Snowden paljastukset ja muut viime vuonna, niin yhtäkkiä nyt kaikki puhuu. Mutta eikö se ole vaan sitten hienoa? Kaikki puhuu tietosuojasta. Ja sitten kun on tullut, oli tämä ACTA-sopimus, joka kaatui muun muassa piraatilaisen merkittävä osa, että se kaatui, joka oli tämä edelleen epädemokraattinen kauppasopimus, jota viime kaudella yritettiin nämä läpi. Ja nyt sitten kaikki puhuu myös digitaalimarkkinoista. Siis on toki hyvä, että niin kun,
jos se puheet kanavoituisi nyt teoksi, mutta kyllä se niin kuin muiden niin kuin eduskuntapuolueiden uskottavuus näissä asioissa on huono, koska jos katsotaan, mitä siellä on viime vuosikymmenien aikana tehty. Ja silloin, että jos näitä, kyllä mä sanoisin näin, että jos oikeasti välittää ympäristöasioista tosi paljon, kokee ne niin kuin henkilökohtaisesti itselleen tärkeimmäksi asioiksi, niin silloin varmasti vihreät on kaikkein uskottavin puolella. Jos taas kokee esimerkiksi nämä digitaalimarkkinat, tietosuoja-asiat ja tämän tyyppiset asiat itselleen tärkeimmäksi asioiksi, niin kyllä silloin ehdottomasti piraattipuolueensa luotettavin puolue. Ja jossain muussa asioissa sitten kullakin puolella on varmasti joku se asia, missä ne on luotettavimpia, mutta kaikki ei voi olla kaikissa parhaita tai kaikkea voidaan kaikkia yhtä aikaa. Kiitos Ahto, ihan kyllä hyvä kommentti tämä. Otetaan nyt, että saa. Ihan perusasioita no, siitä, että mitä poliittisessa et saa kommentoida. niin mennään nyt vähän tällaiseen toiseen aiheeseen, missä voitte yleisökin ottaa kantaa. Nimittäin, jos mietitään tätä äänestysikärajaa, niin Itävallassahan se on laskettu 16 vuoteen, mutta ei Suomessa eikä muutenkaan Euroopassa, niin pitäisikö äänestysikäraja vaikka EU-vaaleissa laskea 16? Mitä sanoo yleisö ja mitä sanoo ehdokkaat? Pääsis sitten vähän nuorempana äänestämään. Yleisö voi nostaa käsi ylös ne, jotka sitä mieltä, että pitäisi kyllä laskea äänestysikäraja. Pitäisi laskea 16 vuoteen, eli heti about kun siitä peruskoulusta pääsisi, niin saisi äänestää. Ja täällä kyllä ja eitä. No lähdetään, täällä oli yleisössä myös niin ikään hajautumista. Miksi ei? Sen vuoksi, että mielellään vaalit keskittyisivät asiakysymyksiin eikä cheerleadingiin, eli käytännössä se voisi mennä sellaiseen. Onko tämä ikäkysymys? Se saattaa olla ikäkysymys siihen, miten puolueet tekee vaalityötään, eli ei puhuta enää poliittisista asioista, vaan on hauskaa ja mukavaa olla porukassa, joka voittaa. Esimerkiksi Helsingin Sanomat teki artikkelin näistä eurovaaliohjelmista ja totesi, että tässä kokoomuksen ohjelmassa esimerkiksi, niin siellä oli tikkukkoja ja tikkukirjaimia ja piirroksia ja muuta ja parempi Eurooppa. Sehän varmaan siis aikuisille suunnattu nyt. Että niin, se on suunnattu aikuisille, mutta tällainen saattaisi vedota myös, jos äänestys ikärajaa alennettaisiin, että en lähtisi ainakaan vielä tässä vaiheessa. Ja jos äänestysprosentti huitelee 40, niin mun mielestä paljon suurempi ongelma on se, että saataisiin ihmiset nyt äänestämään sen sijaan, että ruvetaan muuttamaan ikärajaa. Mites sä et myöskään digannut ajatuksesta, että alentaisi, miksi? Onko samat syyt vai eri? Tämä ei ole mulle mitenkään vahva asia, että mä oon tätä mieltä, mutta me on kiertänyt nyt yli 50 paneelia, niistä 38 on ollut lukiopaneeleita. Ja me oikeasti ennen kuin me on kiertänyt näitä paneeleita, niin myös en ehkä voinut olla jopa tämän kannalla, mutta vähän harmittaa se, että muistan itse, että meillä oli ainakin tosi valveutunut oppilaskunta silloin aikanaan lukiossa ja tunnen tosi paljon hyvin valveutuneita lukiolaisia, ketkä olisivat todellakin valmiita äänestämään, eikä tarvitse olla niin valmiskaan mielipide, vaan oikeasti niin kuin näkemys siitä, että mihin suuntaan Eurooppaa haluaa kehittää. Mutta mulla on tullut vähän semmoinen olo, kun monissa lukiopaneeleissa sitten lopuksi aina sanotaan, että no ketä sitten äänestäisitte ja miksi, niin sieltä tulee valitettavan paljon sellaisia kommentteja, mitkä liittyy esimerkiksi, totta kai tulee kaikilta kansasta ulkonäköön tai sellaisiin hauskuuttaviin tekijöihin, kuka kertoi parhaat vitsit. Niin ehkä sitten kuitenkin suuressa mittakaavassa, niin moni ei vielä siinä vaiheessa halua keskittyä niihin pelkästään yhteiskunnallisiin asioihin, vaan paljon vielä kiinnostaa ja niin pitääkin kiinnostaa harrastukset ja ehkä joku muut asiat vielä enemmän. Ja se 2 vuotta kasvaminen ei sitten meille kenellekään huono. En niinkään väitä, että olisin 16-vuotiaana ollut kaikista paras äänestämään, eikä varmaan 18-vuotiaanakaan, mutta olisin tässä ehkä varovaisemmalla linjalla kuin olin aikaisemmin ennen tätä vaalikiertuetta. No mitäs te olette vähän myöntymäisemmällä mielellä, niin minkä tähden ota siitä vaikka Ahto nopeasti? Joo, sanokaa lyhyesti sitten kaikki. Mä kerron tämmöistä pari henkilökohtaista anekdoottia, koska sellaiset usein uppoa ihmisiin paremmin kuin järkiperäiset perustelut. Ennen en kannattanut, esimerkiksi kun itse olin 16-vuotias, niin en kannattanut äänioikeuden laskemista 16-vuoteen, mutta olen sitten muuttanut mieltä ja siihen vaikutti 2 tämmöistä juttua. Toinen oli se, että kuulin, että eräs aikuinen, lähes 30-vuotias kaverini kertoi, että oli yksissä vaaleissa päättänyt äänestää sitä, jonka vaalimainos tulee seuraavaksi postiluukusta. Ja kertomansa mukaan myös toteutti tämän. Ja kun me ei voida mitenkään valvoa sitä, että millä perusteella aikuiset tekee äänestyspäätöksensä, niin miksi niin kuin meidän pitäisi asettaa tavallaan, niin sen takia mun mielestä niin ei ole tavallaan hyvä peruste se, että nuorten äänet olisi jotenkin vähemmän laadukkaita kuin aikuisten äänet, koska me ei todellakaan käytännössä
voida mitään rajoituksia asettaa sille, kuinka laadukkaita ne aikuisten äänet käytännössä on, ja varmasti moni on hyvin laaduttomia, jos laadukkuudesta puhutaan tälle, kuinka perusteltuja ne näkemykset on. Toinen kokemus oli sitten, mä olin presidentinvaaleissa vaalitoimikunnassa, kiersin äänestyttämässä vankeja, dementoituneita ihmisiä, vanhuksia, jossa oli muun muassa semmoinen tapaus, joka ei vartin kuluttua äänestetty ja muistanut, että oli äänestänyt. Ja sen kokemuksen myötä tuli vähän semmoinen olo, että kun heilläkin, Suomessahan äänioikeutta ei voi mitenkään menettää, kun sen on kerran saanut. Kaikilla 18 vuotta täyttäneillä, vaikka olisi pää millaisessa kunnossa, niin on äänioikeus, ja se on mun mielestä hyvä asia, niin pitääkin olla. Mutta kyllä se herättää kysymyksen, että kun me ollaan päätetty, että meille kelpaa muistisairaiden ihmisten äänet, niin miksi meille ei voisi kelvata myös 6-17-vuotiaiden äänet? Ja miten jatkatte tästä vierestä äänet sitten? Joo, mun mielestä niin kuin se, että demokraattinen osallistuminen, oikeus siihen, ei lähde siitä, kuinka älykäs tai valveutunut se on. Se lähtee siitä, että sä oot tämän yhteiskunnan jäsen, ja siksi sulla on oikeus olla mukana vaikuttamassa. Mä näen, että 16-vuotiaat maksaa esimerkiksi myös veroa, että miksi ne ei saisi olla mukana äänestämässä siitä, että niitä veroeuroja sitten käytetään. Ja siinä mä en näe mun mielestä 16- ja 18-vuotiaiden välillä niin suurta tämmöistä kypsyyseroa, että mun mielestä 16-vuotiaat ei olisi äänestykseen niin kuin, kypsiä, että kannatan siksi laskemista. Sitten se on totta, että kyllä varmaan politiikka on muutenkin, siitä on tullut vähän tämmöistä karnevaalihenkistä. Tänään Iltalehti julkaisi hyvin relevantin kyselyn eurovaaliehdokkaiden kyselyn siitä, ollaanko koira- vai kissa-ihmisiä. Me oltiin Osanin kanssa molemmat kissa-ihmisiä, että sen kannalta varmaan siitä voisitte tehdä äänestyspäätöksen. Joo, kiitos. Otetaan täältä. Mä olisin kyllä valmis harkitsemaan sitä, että laskettaisiin sitä äänestysikärajaa 16, mutta se, että voisi itse asettua ehdokkaaksi, niin silloin mä ehkä nyt vielä harkitsisin sitä, että se voisi olla edelleen se 18, että olisi täysin ikäinen, että kun lähdettäisiin sitten niin. Okei, otetaan täältä. Joo, me kopan suoraan tuohon Auralle, että me on kiertänyt kymmeniä ja kymmeniä kouluja puhumassa politiikkaa eduskuntavaaleissa, eurovaaleissa, siinä välillä kuntavaaleissa. Ja kyllä mun kokemus on niistä reissuista yläasteissa, ammattikouluissa, lukioissa, että porukka on valveutunut ja seuraa siinä, missä muutkin kansalaiset. Ei me lähdetä yli 18-vuotiaiden äänestyspäätöksen perusteita arvostelemaan. Ei se, että saa äänestää, vaadi valtiotieteiden maisterin papereita, vaan se on nimenomaan perusoikeus, kansalaisoikeus, jokainen äänestää omista lähtökohdistaan. Se, mitä me uskon, että me voitaisiin saavuttaa sillä, että me kaikissa vaaleissa laskettaisiin 16 äänestysikärajaa, on se, että meillä kasvaisi uusi aktiivisten kansalaisten sukupolvi, joka jo nuoremmasta pitäen tottuu siihen, että äänestetään aina kun on vaalit, siis lähtien niistä kunnallisvaaleista, jotka on ne kaikista lähimpänä olevat. Ja itse asiassa tässä on niin kuin, allekirjoitan täysin tuon Piraattien Arton perusteet, vaikka se ei poroisäntiistä niin tykkääkään. Ei kommentteja enää. Sehän on siis sinänsä läpä, jos ajatellaan, että vain googlasin täältä, kun tykkään googlettaa, niin tällaisen viime vuoden uutisen, jossa sanottiin, että vain kolmannes kansasta tietää hallituspuolueet, ja tässä siis nimenomaan puhutaan koko kansasta, ei vaan nuorista. Mutta olisiko teillä herännyt sieltä yleisöstä jotakin ihan päivänpolttavaa kysymystä? No sieltä edestä heti tulee. Ja haluatko jotain tietyltä kysyä, kohdentaa vai kaikilta? No mä kysyisin ylipäätänsä sitä, että no esimerkiksi perussuomalaiset nyt ajoi sitä, että kovasti ei yhdennytä, ja toki teillä oli esimerkiksi tämä talous on tärkeä ja siellä tehdään yhteistyötä, mutta kuitenkin tässä ajassa, kun ei me olla täällä yksin, eikä niin kuin sillä, että maailmassa tapahtuu niin paljon, että me ei pystytä niin kuin yksin vaikuttamaan, niin miten me sitten niin kuin pärjätään, jos ei tehdä, sit jatketa tätä yhteistyötä. Ja sillä tavalla. No, sanotko sieltä vastauksen? Kiitoksia, hyvä kysymys. Yhteistyötä tarvitaan, mutta ei se tarkoita naimisiin menoa. Se johtuu siitä, otetaan esimerkiksi 28 jäsenmaata ja mietitään, ulko- ja turvallisuuspolitiikka olisi tällainen niin kuin mutta siis ulko- ja turvallisuuspolitiikka esimerkiksi olisi tällaista, jossa olisi todella hyvä olla yhteinen Euroopan laajuinen yhteistyö, mutta se ei valitettavasti ole mahdollista niin kauan, kun jäsenmailla on
niin toisistaan eroavat kannat. Se selittyy esimerkiksi nyt tässä Ukrainan asiassa. Saksa vetää omaa linjaa kansallisesti toinen toista. Se ei ole mahdollista tässä kontekstissa tehdä niin laajaa yhteistyötä, että tehtäisiin yksi selkeä kanta, koska silloin se tarkoittaisi jälleen sitä suurta määrää enemmistöä. Ja jos esimerkiksi kaikki Pohjoismaat olisivat eri mieltä, niin se ei riittäisi. Oletko tyytyväinen tähän vastaukseen? En ihan täysin, mutta... Seuraavaan tilaisuuteen. On tosi pahoinen, mutta minuutti aikataulu vielä nämä 1,5 viikkoa. No aivan juosta. Kiitoksia ihan hirveästi, että sä olet täällä. Ja kiitos. Olisiko muita kysymyksiä vielä ehdittäessä, jos joku muukin haluaisi kysyä, niin otetaan vaan, joo, sieltä. Te ryhmitytte Europarlamentissa näihin parlamenttiryhmiin. Tämä kun EPP:n aura lähti menee, mutta mä haluaisin kysyä justiin siltä pääosin. Mutta siis kyllä te muutkin kiinnostatte, ei siinä mitään. Siis te... Not in a fans! Joo, mutta siis kysymys, että miten justiin teidän ääni tulee kuuluviin tässä näissä europarlamenttiryhmissä? Miten vaikka Alina Böling edustaa Alden näkemystä ja pystyy muokkaamaan sitä? Joo, vastatkaa lyhyesti, mutta kuitenkin kattavasti. Joo, Aldehan on ollut viime vaalikaudella semmoinen aika tärkeä ryhmä siksi, että me ollaan yleensä ratkaistu, kun on ollut sosiaalidemokraattien ja EPP:n välillä, niin ne on ollut isommat ryhmät, mutta me ollaan usein oltu siinä ratkaisevassa asemassa. Ja niin mä näen, että me voidaan olla nytkin tulevassa parlamentissa. Omasta puolueestani voi saada sanoa sen, että usein RKP:ltä kysytään Aldessa, että aijaa, oliko teillä vain yksi meppi? Et miten, kun te olette kaikkialla, niin miten voi olla, että teillä on vain yksi meppi? Että kyllä mä luulen, että niinku rakentavalla politiikalla voi tehdä paljon. Siksi mä oon myös valinnut Alden ja on iloinen, että RKP on Aldessa, koska mun mielestä ALDE on rakentava ryhmä, me ollaan tehty hyvää ja uskottavaa talouspolitiikkaa, mutta kuitenkin myös otettu ihmis- ja perusoikeudet huomioon. Sitten Telon pitää kohta lähteä, niin pistä päähän. Joo, minä kirman kohta eduskuntaan. Keskusta on samassa ryhmässä kuin RKP eli ALDEssa Euroopan parlamentissa. Juuri näin, että se on vaankieliasemassa, jolloin se pystyy vaikuttamaan kokoaan enemmän. Nämä parlamenttiryhmät on aika löyhiä, siellä on monenlaista kirjoa, mutta kuitenkin pystytään löytämään niitä yhteisiä tavoitteita. Esimerkiksi keskustelu ja RKP toimii kyllä usein alueen sisällä hyvin yhdessä Pohjoismaiden, Iso-Britannian, Irlannin, Tanskan vastaavien puolueiden kanssa. Sitten on niitä, joiden kanssa me ollaan eri linjoilla. Niin kuin todettu, 28 jäsenmaan eri puolueet ryhmittyy yhteen. Ne on löyhiä liittoumia, joissa sitten haetaan myös liittoumien sisällä niitä kumppaneita. Nyt kiitän ja hyvää Euroopan loppukiristystä. Yes. Kiitos. Otetaan sitten, Perssushan ei ole siis valinnut vielä puoluetta, eikä sitä suostuneet paljastamaan, tätä yritin kyllä kysellä eilen, joten ei sitten sen enempää sieltä. Joo, Perssut ei ole vieläkään, ei tiedä. Puhuin Cameronin linjasta, mutta et tiedä vielä, ootko menossa Faragein kelkkaan. Siis mitä tulee vihreisiin, me ollaan worldwatch.eu on semmoinen sivusto, joka tarkkailee äänestyspäätöksiä. Vihreät on yhtenäisin ryhmä, meillä on yhteiseurooppalainen ohjelma, meillä ei ole kansallisia ohjelmia. Eli me ollaan oikeasti eurooppalainen puolue ja eurooppalaisessa päätöksenteossa sitä tarvitaan. Millä tavalla voi vaikuttaa? Me ollaan oltu Alinan kanssa ylioppilaspolitiikassa, Helsingin yliopiston ylioppilaskunnassa. Ja mulle on aina sanottu, että politiikassa yksittäinen ihminen ei voi vaikuttaa, olen jyrkästi eri mieltä, voi vaikuttaa. Yksittäinen puheenvuoro voi kääntää asetelman ylösalasin ja siihen mä uskon. Ja jos vaikuttaa omaan ryhmään vahvasti, niin voi vaikuttaa myös niin kuin muihin ryhmiin, tehdä yhteistyötä ja politiikko on myös yhteistyötä. Joo. SDP kuuluu tähän SDP-ryhmään ja meillä on hyvä tilanne, koska se on iso ryhmä ja toivon mukaan näiden vaalien jälkeen suuri ryhmä. Ja käytännössä, mitä nyt on tässä 5 vuotta kokemusta, niin käytännössä on niin alueiden komiteassa kuin parlamentissa on 2 isoa ryhmää. Ja se, että kuinka he käyttäytyy, niin sillä on kyllä merkitystä. Se, miten sä pystyt sitten siellä ryhmän sisällä toimimaan, niin se on tietysti se toinen kysymys. Toki voi yrittää puheenvuoroilla tai omalla toiminnallaan siellä saada asioita aikaiseksi, mutta siellähän tehdään tällaiset äänestyslistat, jolloin sun pitää ehkä pyrkiä siihen, että sulla on jostain asiasta jotain
oikein spesiaali asiantuntemusta, tai sitten sä oot joku tällainen ryhmän koordinaattori, vetäjä, joku muu sellainen henkilö, joka pystyy sitten vaikuttamaan näihin, esimerkiksi tähän äänestys, että kun neuvotellaan sitten eri ryhmien välillä, että miten tullaan tietyissä äänestyksissä niin käyttäytymään, niin siellä omassa ryhmässä pitää saada sellainen tietynlainen asema, jotta sulla on sitten tavallaan mahdollisuuksia sitten vaikuttaa siihen, miten koko ryhmä käyttäytyy. Sitten näillä ihan pienemmillä ryhmillä, niin toki tietyissä äänestyksissä voi olla, että tulee se vaalikieliasema, mutta periaatteessa jos kaksi isoa sopii, niin silloin muille jää sitten enemmän se, että äänestetään. Sieltä iso puolue puhuu. No mites sanoppa lyhyesti, kun sä oot siellä halunnut nyt kuitenkin jotakin bängätä, niin vaikka et kertoa ehkä näin, niin mitä se olisi siellä sanottavaa? Niin, ryhmäkeskustelu on hyvin mielenkiintoinen. Esimerkiksi tuo Aldi otettiin tässä esiin, että yleensähän Helsingin päässä keskustalaiset ja RKP puhuu Aldesta, mutta sitten tuolla maaseudulla ollaan yleensä hiljaisemmin. Alde hajaa maataloustukien leikkausta. No. Mutta palatakseni tähän varsinaiseen aiheeseen, Aldehan on nyt kolmanneksi suurin. Saattaa olla, että eurovaalien jälkeen niin kolmantena on joku muu ryhmä. Meillä on kolme vaihtoehtoa siihen ja on todennäköistä, että vähintään yksi näistä kasvaa suureksi. Saattaa olla myös niitä, että vihreätkin nousevat sieltä Alden ohitse, että tässä on ihan mielenkiintoista, varsinkin kun Alden linjaa Suomessa edustaa Paavo Väyrynen ja Olli Rehn, ja nämä vetävät hiukan köyttä eri suuntaan. Mutta tosiaan persut sitten haluavat valita ainakin sieltä Sampo Terhon ja Halla-ahon mukaan sen vaikutusvaltaisimman, eli eivät vielä paljasta. No niin, mitäs sitten piraatit on kuitenkin vähän marginaalisissa vielä enemmän? No meillähän on... Taas sensuroida. Pahoittelen. Ota siitä toinen. Tosiaan piraatit on, siis Ruotsin piraateillahan on kaksi europarlamentaarikkoa nyt päättyvällä kaudella, joista toinen on Euroopan parlamentin nuorten jäsen Amelia Andersdotter. Ja silloin kun he pääsivät, niin siis tosiaan nämä EU-parlamentin ryhmät saivat olla erilaisia kuin eduskunnalliset, niin kuin tulikin esille, ne on isoja löyhiä, niissä aika monipuolisesti kaikenlaisia puolueita, ja siellä on se, että kuka tahansa ei voi ryhmää perustaa, vaan siinä pitää olla jotain yli 20 edustajaa viidestä eli maassa tai jotain sellaista, jolloin kaksi piraattia Ruotsista ei voinut perustaa omaa ryhmää, ja he sitten lähtivät neuvottelemaan eri ryhmien kanssa ja päätyivät sitten vihreisiin ja ovat sinne sopineet ihan hyvin. Ja tässä tuli SDP liittyen niin sitä, että pitää olla joku spesifi osaamis, että ei parhaansa vaikutti sillä tavalla, että tietty osaamisalue ja sillä pyrkii niin kuin asiantuntemuudella edelle. Ja tosiaan piraateillahan on tämä yksityinen suoja, digitaaliasiat, tietosuoja-asiat ja tämän tyyppiset jutut, joita he on siellä vihreän ryhmän sisällä edistänyt ja saanut eurooppalaisesti Euroopan vihreät esimerkiksi muuttamaan näkemyksiään tiettyjen tekijänoikeusasioiden suhteen. Heillä on ollut siinä merkittävä vaikutus. Ja tosiaan piraateilla on myöskin sitten oma yhteistyökuvia. Meillä on Euroopan piraattipuolella, joka on juuri perustettu. Meillä on 15 maassa yli 300 ehdokasta näissä vaaleissa. Mutta jos omaa ryhmää ei saada, jos ei saada niin paljon porukkaa läpi, että pystytään oma ryhmä muodostamaan, niin sitten varmaan vihreissä pystytään ihan hyvää yhteistyötä jatkamaan. Et saa nyt valitettavasti, vaikka haluat. Kiitos erittäin paljon. Hyvät tuli kommentit näihin liittyen. Minusta hyvä kysymys sulta, koska se on ehkä vähän niin kuin epäselvää se, että miten oikeasti siellä sijoitutaan ja myös sen, että sieltä voi valita sen. Että just, mun mielestä perustus on hyvä esimerkki siitä, että oikeasti siellä on kolme vaihtoehtoa, mihin mennään. Ja samoin tämä piraattipuolue, että sitten jos se ei ole sitä omaa, niin mennään toiseen. Että se ei ole niin yksi yhteen kuin tavallaan vaikka täällä äänestetään eduskunnasta tai kunnallisvaaleissa. Kiitos erittäin paljon kaikille panelisteille ja niihinkin, jotka lähtivät huitelemaan jonnekin.